real history of Kingdom of Finland. Yes, you heard it right. And how Finland has influenced the birth of Europe before it was this place what we know from books of history. Finland has been one of the most significant countries in European history, but almost no one knows this about the real history of Finland. Fasten your seatbelt and jump into this incredible, wonderful journey into distant history that will change your perception of the entire history of Europe, and especially from the ancient kingdom of Finland. Rakkaat katsojat, tervetuloa Noblefitin erikoisjakson pariin. Niin kuin osalle teistä on saattanut jo käydä ilmi, niin meidän sarjamme on erittäin monipuolinen ja syvällinen, ja sen takia moni on sitä kehunutkin, koska täällä ei niin kuin turhan takia lässytellä, vaan täällä puhutaan itse asioista. Ja tämä on vähän samanlainen kuin ehkä voisi verrata johonkin vaikka Stockmannin tavaratalo. Että Stokkalle kun mennään tai minne tahansa tavarataloon, niin siellähän on eri osastoja. Ja sitten voidaan sen mukaisesti, mitä milloinkin ketäkin kiinnostaa, niin mennä ostoksille sille osastolle, mikä milloinkin kiinnostaa. Mutta meidän sarja ei varsinaisesti ole tavaratalo, vaan YouTube-sarja, mutta se on samanlainen, että siellä on eri osioita, eli eri jaksoja, hyvin erityyppisiä. On julkis-talkshowta ja on survival storeja ja on monia teemajaksoja ja tulee erilaisia sarjoja sarjan sisälle, jotka onkin myöskin todella mielenkiintoisia juttuja. Plus meillä on hyvin uniikkeja spesiaalijaksoja, ja tämä on ehdottomasti yksi niistä. Nimittäin mulla on ollut todella pitkän aikaa semmoinen fiilis, että jotain puuttuu tästä historian kirjoituksesta, mitä meille on kouluissa opetettu. Ja mä oon ollut ihan siis, mä en tiedä mistä se on tullut, mutta mua on näin lievästi sanottuna harmittanut jotenkin se, että Suomi on niin kuin liian monen mielestä historian kirjoitusten valossa jotenkin leimattu sellaiseksi pieneksi pohjoiseksi valtioksi, jossa asuu joku metsäläinen kansa, tai ainakin sieltä oltaisiin peräisin. Ja jollain tavalla, niin kun vertaa taas monia muita, esimerkiksi eurooppalaisia maita, niin siellä on aika rikasta kulttuurihistoriaa ja on monarkioita ja on sitä sun tätä. Me ei missään nimessä tietenkään olla minkään niin kuin muun kuin rauhan puolella. Että mä en puhu niin kuin nyt tässä yhteydessä siitä, että mikä on oikein ja mikä on väärin, että millä tavalla kukin maa on sitten omat alueensa aikoinaan saanut. Se ei ole tämän jakson eikä tämän sarjan ytimessä, että niistä puhuttaisiin. Mutta jollain tavalla kuitenkin monet on rakentaneet sen oman kansallisylpeytensä myöskin historiansa kautta. Niin kuin esimerkiksi Skandinaavian maissa viikinkikulttuuri on ollut erittäin vahva semmoinen myös kansakunnan itsetunnon pohjana oleva asia. Ja mä oon niin ajatellut, että tämä ei voi olla tällä tavalla tämä Suomen historia. Että jotain sitä puuttuu ja jotain on jonnekin maton alle lakastu. Ja mä oon ajatellut pitkän aikaa tällä tavalla, en mä sen enempää sitä kenenkään kanssa keskustella. Mutta sitten mä oon niin löytänyt joitakin henkilöitä ja sitten sosiaalista mediasta ja YouTubesta joitakin postauksia, joissa on puhuttu hyvinkin laajasti näistä samoista asioista. Ihan viime aikoina on löytynyt niitä. Ja sen takia meillä on tänään kunnia tervetuloa toivottaa Noblefit spesiaalijaksomme, jonka nimi on Suomen todellinen historia. Vieraaksi herra Alexander Jalo. Sydämestä tervetuloa. Kiitos.
Ja Kiitos. on hienoa, että voidaan keskustella näin käsittämättömän tärkeästä aiheesta, koska Kyllä. Jotenkin erittäin ajankohtaisesta vielä, että minkä takia ajattelet, että se on nyt ajankohtaisempi kuin aiemmin? no, tällä hetkellä niin kuin on menossa semmoinen agenda, jossa kaikkia kansallisvaltioita ruvetaan ajaa alas ja kaikki yhdistetään liittovaltioksi. Sitten kaikki puheet siitä, mikä on niin kuin vahvistaa kansallistunteita, niin niitä kutsutaan laitaoikeistolaisuudeksi tai mistä tahansa. Selkeästikään mä en ole ainut, joka on kokenut, että jotain on meiltä jätetty kertomatta ja aika paljonkin, koska jos mä oon ymmärtänyt oikein, ja tietenkin tärkeää on, että nämä perustuu faktoihin. Ja tietenkin mä ymmärrän sen, että monet faktat on sinne maton alle lakastu, mutta sä olet yksi niistä henkilöistä, joka on varmastikin paras näistä kertomaan, niin mikä sun käsitys on siitä, mitä äsken sanoin, että minkä takia Suomen historia on meille kerrottu sellaisena, että me oltaisiin joku metsäläinen kansa ja meillä ei olisi mitään muuta kunnollista historiaa, että me oltaisiin joku Ruotsin, jos nyt sanoo, ei hirveästi varmaan edes liioitella, niin pahimmillaan jopa jonkinlainen alistettu orjavaltio, ehkä ei nyt ihan sitä, mutta kuitenkin meille ei annettu semmoista arvoa, mikä meille kuuluu, ja meillä on ollut jotain niin paljon enemmän jo kauan ennen kuin ruotsalaisilla ja muilla Pohjoismailla oli mitään. Niin onko tässä jotain perää, vai onko nämä jotain fiktiivisiä kuvitelmia? No mä näen sen sillä tavalla, että kysymys on enemmän, se on ihan rationaaliset syyt varmaan siihen, että minkä takia meidän historia on jätetty niin kuin ikään kuin pimentoon. Ja jo niin kuin roomalaisaikaan Tasius Germanium muistaakseni kirjoitti suomalaisista finneistä ja kuvasi niitä metsäläisiksi, joilla ei ole kunnollisia asuntoja ja niin edespäin. Ja todennäköisesti hän viittasi silloin alkusaamelaisiin, jotka pitkään asutti siis koko Suomen. Ja alkusaamelaisilla on itse asiassa ihan samat geenilähteet, siis sama geeniperintö kuin meillä. Saamelaisetkin on, siis Suomen saamelaiset varsinkin, niin on suomalaisia siinä, missä muutkin suomalaiset. Mutta semmoinen mielikuva oli sen aikaisilla historioitsijalla jo, että täällä ei asu muita kuin metsäläisiä. Koko Suomihan oli pitkään siis niin umpierämaata, että liikkuminen ei ollut mahdollista muuta kuin jokia ja järviä pitkin. Ja sen takia saamelaiset oli sinne hyviä, koska ne oli erikoistunut metsästämiseen ja kalastamiseen ja asuttikin Suomea sitten pitkään. Mutta sitten niin kuin nykyaikana, niin jos katsotaan niin kuin Suomen arkeologisia löytöjä, niin niitä on yllättävän vähän näkyy tämmöisellä niin kuin arkeologisilla kartoilla, mistä löytöjä on ollut. Siihen on varmasti tulossa muutos, mutta sitten yksi sellainen syy, ihan konkreettinen syy, miksi Suomen nyt valkoinen läntti historian kartoilla on se, että Suomesta ei löydy ihmisjäännöksiä, hautalöytöjä. Vanhin on 1600 ajanlaskun alkua. Ja siinä on varsin yksinkertainen syy, että kyllä niitä hautoja on. Siellä saattaa olla pelkästään miekka tai jotain muuta tavaraa, koska meidän maaperä on niin hapan, että kaikki ihmisperäinen siis kaikki niin kuin biologinen katoaa. Sitten ei jää mitään jälkeen. Ei, sen takia niin kuin luurankojakaan ei jää. Siltä, Luurankojakaan ei jää. Ei mitään. Ja sen takia se on näyttänyt sitten, että ei tämä niin kuin ihmisiä oikeastaan ollutkaan, mikä ei tietenkään totta. Ja se todellisuus on sitten niin paljon hurjempi kuin voisi kuvitellakaan. Ja sekin on sitten taas niin kuin suuri este, koska sitten kun Suomen sitä todellista historiaa, nyt Suomi on vähän vaikea niin kuin
käsite tässä suhteessa, että eihän Suomi ole kauhean vanha. Suomi-nimi on niin kuin muutama 100 vuotta vanha. Mutta tietenkin meidän maa on ollut tässä ja täällä on asunut ihmisiä, jotka on tietenkin niin kuin nykyvalossa suomalaisia. Mutta se Suomen sukusten perintö on tosi pitkä. Kyllä. Niin pitkä, että se panee uusiksi koko maailman historiaa. Juuri näin. Ja nyt me ollaan asian ytimessä, ja tämä on siis ihan supermahtavaa, että minä en siis sano, että näin on. Että onko näin totta vai ei, koska mä olen samalla tavalla kuin te, rakkaat Noblefitin katsojat. Minä olen tässä kuunteluoppilaana, kun hän kertoo meille näistä asioista, koska hän on niihin perehtynyt. Ja sellaisia henkilöitä on paljon muitakin Suomessa ja myöskin eurooppalaisissa yliopistoissa. Ja se, että Suomen todellinen vaikutus aikoinaan on ollut jotain ihan käsittämättömän suurta. Ja siihen paneudutaan tämän jakson aikana. Ja pitäkää hatuistanne kiinni, nimittäin meno tulee olemaan aika kovaa, jos mun tiedot pitää paikkansa. Ja tässä tulee varmasti vielä paljon lisää tietoa. Alexander on sanonut aikoinaan, että Suomen muinaishistoria on maailmalla tyhjä taulu, tabula rasa. Ja siis se, että nyt me kirjoitetaan siihen kanvakselle uutta historiaa, joka ei ole uutta, vaan todellista Suomen historiaa, mikäli me saadaan nyt riittävästi faktaa siihen. Koska jos näin on, niin kuin hänkin äsken sanoi, että käytännössä se muuttaa maailman historiaa ja karttoja ja ajattelun maailmaa. Ja jos ajatellaan sellaista infrastruktuuria, että jos joku teistä on joutunut elämään semmoisessa tilanteessa, jossa esimerkiksi synnyinperheessä ei ole annettu tarpeeksi rakkautta ja turvaa ja kaikkia muita todella tärkeitä asioita. Jos siellä on ollut jotain ikävää väkivaltaa, fyysistä tai henkistä, tai jotain muuta, johon nyt ei sen enempää tässä yhteydessä tietenkään mennä, niin se infrastruktuuri on muokannut, niin kuin esimerkiksi tässä juuri vedettiin paneeli eilen, en tiedä sitten missä järjestyksessä nämä jaksot tulevat vielä, en ole niitä vielä päättänyt, mutta vieraannuttamisesta tehtiin paneeli. Ja kaikki ne tarinat siellä taustalla oli täysin yhteneväisiä, millä tavalla se on tapahtunut. Ja silloin kun lapset vieraannutetaan toisesta vanhemmasta, joka on tietenkin väärin ja rikos, niin ne lapsethan saa tietyn infrastruktuurin, joka on väärä. Ja sen valossa heillä on väärät käsitykset, siitä toisesta vanhemmasta on puhuttu vaikka ja mitä, todella törkeitä juttuja, jotka ei pidä paikkaansa. Ja mun mielestä tässä on selkeä yhtymäkohta myös tähän tämänpäiväiseen jaksoon, Suomen todelliseen historiaan. Voittajat kirjoittaa historian. Ja Suomen todellinen historia on aikoinaan hävitetty. Ja suomalaiset on elänyt sellaisessa infrastruktuurissa, joka ei ole ollut parhainta kasvupohjaa suomalaisille sen takia, että siellä ei ollut semmoista tartuntapintaa, mistä voi olla aidosti ylpeä, että hei, wow, että meidän esi-isät teki tämmöistä ja tämmöistä, niin kuin monilla muilla kansoilla on ollut ja on. Mutta niin on myös suomalaisilla. Ja siihen toivottavasti saamme lisää valoa Herra Jalon kautta. Ja miten sä sanoisit, missä vaiheessa, ennen kuin mennään siihen, mitä oikeasti Suomen todellinen historia pitää sisällään, niin missä vaiheessa, sehän on ollut tosi pitkällinen prosessi, että niin kuin kansakunnan muistista on pyyhitty pois todella pitkä historiallinen ajanjakso, niin missä vaiheessa, onko se alkanut silloin Ruotsin vallan alussa ja kestänyt sitten ne 100 vuodet, kun Suomi oli Ruotsin alla, niin vai missä vaiheessa se on aloitettu ja millä tavoilla, koska siellähän on ollut hyvinkin radikaaleja toimenpiteitä, että millä tavalla niin kun ihmisiä on estetty kertomasta omaa historiaansa lapsilleen ja lastenlapsilleen, ja sitä kautta on
pelon kautta ja uhkailun kautta ja muun kautta on sitten pyyhitty se todellinen historia ihmisten mielistä. Onko näin? Mä en voi ihan niin, että tietysti Ruotsin vallan aikaan ja Venäjän vallan aikaan niin on tietenkin pyritty kaikki niin kuin, tunteet pitää niin kuin kurissa, koska sehän saattaisi niin kuin johtaa kapinoihin. Ja se ei ole mikään ihme, että silloin ei ole niin kuin kannustettu eikä aina sallittukaan niin kuin puhua suomalaisuudesta, mutta nykypäivänä meillä on tullut semmoista tietoa tavallaan, mitä ei ole aikaisemmin voitu edes tietää. Että ei virallinen historiatiede pystynyt niin kuin ennen nykyaikaista geeniteknologiaa niin selvittää kaikki asioita. Ja nyt itse asiassa niin kuin pelkästään jo geenitutkimusten avulla pystytään sanomaan monia asioita, jotka on täysin uusia tai jotka mullistaa koko tilanteen. Ja Suomen osalta se on hyvin konkreettista. Mutta paljon niin kuin on oikeastaan alkanut tippua niin kuin uutta tietoa vasta siis viime vuosikymmeninä. Et sitä ennen me ei ole tiedetty niin paljon. Mutta mun silmät kääntyi yhtäkkiä. Mä oon niin tavallaan tiennyt näistä geenitaustoista niin yleisellä tasolla aika paljonkin, mutta sitten kun mä rupesin niin tutkimaan omaa taustaani, niin mä totesin, että mun geeniryhmä on lähtöisin N231 haploryhmästä, joka on ikivanha ja joka on kaikkien suomalaisten N-haploryhmän takana. Ja siitä on niin kuin ikään kuin sit se geenipuu edennyt ja haarautunut ja monet geenihaarat on semmoisia, että niistä koko maailman ihmisistä yli 60% asuu Suomessa. Ja silloin on niin kuin selkeästi suomalaisia geenihaaroja. Ja se, mikä on niin kuin silmiinpistävää siinä, mikä mun silmät rupesi avaamaan, on sen ikä. Että tämä N231 itsessään se alkujuuri N01 haploryhmä, niin se on 46 000 vuotta vanha. Ja jos ajattelee, että Mesopotamiassa puhutaan 12 000 vuoden historiasta. Ja jääkausi, se on itse asiassa saman aikaan suurin piirtein syntynyt, kun Neandertalin ja Denisovan ihmiset kuoli sukupuuttoon. Ja silloin siihen aikaan maapallolla ei ollut juuri ollenkaan ihmisiä. Ja johtuen osittain siitä, että jääkausi peitti siis Pohjois-Euroopan ja koko Euroopan olosuhteet oli sen takia hyvin ankeat ja Pohjois-Amerikka samalla tavalla. Mutta se, mitä ei niinku olla ajateltu, on se, että kun pohjoisessa on kylmä, niin eteläinen pallonpuolisko on kuiva. Ja Afrikka on lähes niin kuin kasviton silloin. Kuivaa arvaa ja hiekka-aavikoita. Ja kun ei ole kasveja, niin ei ole eläimiä, ei ole ihmisiä. Eli eteläisellä pallonpuoliskolla ei pysty sen takia elämään, ja pohjoisella pallonpuoliskolla ei jäiden takia. Mutta sitten on olemassa yksi niin kuin semmoinen tasku maailmassa, jota ei niin heti arvaisi, että missä oli niin kohtuullisen hyvät elinolosuhteet. Se oli Itä-Siperiassa, ihan siellä idässä. Ja siellä on syntynyt suomalaisten geeni niin kuin haploryhmä, eli N-haploryhmä. Se on silleen vaikea niin kuin kuvitella, että se paikka, mitä luultavimmin niin kuin se on tapahtunut, niin on Janajoen laakso, joka laskee Jäämerelle, niin siellä on nykyisin vuoristossa yli 80 astetta pakkasta pahimmillaan. Yli 80 astetta pakkasta. Se on siis, ei siellä voi elää. Mutta siellä eli aikanaan niihin aikoihin, kun meidän geeniryhmät on siellä vaikuttanut tai syntynyt,
Siellä oli mammutteja, siellä oli jättiläisbiisoneita, jättiläismyskihärkiä, luolaleijonia, jotka kaikki on monin kertaa isompia kuin nykyiset vastaavat lajit. Siinä ympäristössä on ollut äärimmäisen hyvä elää. Ja vasta Mutta 29 000 oliko siellä silloin, kun sä sanoit, että siellä on pahimmillaan voi olla 80 astetta pakkasta, siis nykyään mä en edes kuullut, että missään voisi olla niin kylmä, että joku 50 astetta mä oon kuullut, että Siperiassa voi olla, mutta onko pystytty selventämään, siis onko nykyään oikeasti pahimmillaan -80? vuoristossa siellä kuulemma on. Siis Entäs siihen aikaan, silloin kauan? Siihen aikaan ei tietenkään. Se, miten me ei niin tajuta, että maapallon ilmasto muuttuu koko ajan, myöskin niin alueita. Ja silloin siellä on ollut hyvinkin siedettävät olosuhteet. Joskus siellä on ollut loistavat olosuhteet, koska siellä on niin erittäin rikas eläinkanta. Muutama kysymys ennen kuin mennään eteenpäin tässä äärettömän mielenkiintoisessa keskustelussa, niin mikä on tämänhetkinen historian kertomus siitä, että koska ihmiset on saaneet alkunsa, ja eikö ole näin, että on sanottu, että ihmiskunta on peräisin Afrikasta? Joo, no sen Afrikka-teoriaa voi heittää jo mäkeen. Kyllä, mutta koska on väitetty, että ihmiskunta olisi saanut alkunsa Afrikassa? Joo, ei. Siis mihin aikaan? Geeniteoria tavallaan niin kuin, sekin hapuilee. Esimerkiksi nyt suomalaisten geeniryhmä, N-haploryhmä, niin sen oletettiin, että se olisi syntynyt K2-haploryhmästä jossain tuolla Vietnamin Kiinan seudulla. Mutta koska N-haploryhmä on nyt paljon vanhempi, ja jos katsotaan nimenomaan arkeologisia DNA-näytteitä, mitä on löytynyt, niin ei löydy näistä muista mitään lähellekään niin vanhaa kuin N-haploryhmä. N-haploryhmä on enemmistönä Pohjois-Siperiassa, mutta suurin populaatio on niin kuin Suomessa. Ja mikä se katsojille tarkoittaa? N-haploryhmä on niin kuin isä sukulinjan niin kuin geeni. Ja kuinka kauan siis, mihin se sijoittuu se väite, että ihmiskunta on saanut alkunsa Afrikassa, niin montako tuhatta vuotta siitä on väitteen mukaisesti, koska se on tapahtunut väitetysti? Niin alun perin ne väitti, että se olisi 50 000 vuotta sitten tapahtunut. Mutta sitten kun on alkanut löytyä 300 000, 400 000 vuotta vanhoja jälkiä ihmisen kaltaisista, niin ei tietenkään mitään geenilöytyä, mutta kuitenkin selkeästi ihmisen kaltaisista niin kuin olennoista, niin sitten niin tiedetään, että se ajallisesti on jo ihan poskellaan. Ja itse asiassa nyt tiedetään, että Afrikka ei ollut suinkaan niin kuin jääkauden aikaan elinkelpoinen. Että se katoaa siihenkin, mutta sitten on olemassa siis, kun lähdettiin niin näitä geenimallinnuksia tekemään, niin on tehty sellainen teoreettinen aatami, että mistä geenistä A00 haploryhmäksi sitä kutsutaan, että siitä olisi kehittynyt nämä kaikki muut. Ja voihan se olla, että näin on, mutta niistä ei löydy siis niin kuin arkeologisia löytöjä. Ei olla löydetty ihmisjäänteitä, joilla olisi haploryhmä. Mistä on löydetty sellainen faktaan perustuva jäänne, joka pystytään selkeästi todistamaan tällä hetkellä, mikä on sinun näkemys ja maailman johtavien tutkijoiden näkemys siitä, että kuinka vanha on ensimmäinen ihmiseksi todistettu jäänne ja mistä päin se on löydetty? Sen kaikkein vanhin löytö, joka on niin kuin, ja se on niin kuin, ne otetaan luusta, että luuthan säilyy pisimpään, ja se on ihan aika hyvä teknologia on kehittynyt, että pystytään saamaan riittävästi DNA-näytettä. Niin Ustishim-niminen henkilö kuollut 45 000 vuotta sitten Siperiassa, Keski-Siperiassa suurin piirtein.
siinä on vaan se kummallinen, se on niin vanhin, mikä on löydetty, mutta siinä on se kummallinen niin kuin, puoli, että ensin se tutkittiin tavallaan, se tehtiin virhe siinä tutkimuksessa, määriteltiin se DNA väärin, ja sitten kun se loppujen lopuksi niin kun määriteltiin, niin todettiin, että sillä ei ole yhtään jälkeläistä maapallolla. Ei yhtään. Ja seuraavaksi vanhimmat onkin sitten jo niin kuin N-haploryhmä. Ja ne vanhimmat löydöt, niin puhutaan jo niin kuin, mitäkö se vanhin, mä en ole ihan varma, mikä on vanhin siinä ryhmässä, mutta puhutaan kuitenkin 10 000 vuosista. Mutta tämähän ei voi pitää paikkaansa se vanhempi, jos ei sillä ole jälkeläisiä, niin sehän ei voi olla todellista. Niin, en tiedä mikä syy, tai sitten se on kuollut sukupuuttoon siinä samalla. Mutta jos se on ollut ensimmäinen ihminen eikä sillä ole jälkeläisiä, niin miten sitten mukaan ihmiskunta olisi kehittynyt siitä? Niin, ei olekaan. Ei, mutta siis se, että on löydetty yksi ihminen, voihan siinä olla, että totta kai hän on ollut jostain isommasta ryhmästä, Aivan. mutta ei ole jäänyt kuin yhdestä ikään kuin, niin kuin tutkittavat jäänteet, että siinä mielessä niin kuin yhdestä ei voida muuta sanoa kuin, että sitä vastaavaa ei ole löytynyt enää mistään muualta. Niin, ei ole säilynyt mitään valokuva-albumeja, kun sattuneista syistä niitä ei silloin vielä ollut. Vaikea todistaa, mutta se, että tämä N-haploryhmä, niin sä sanoit kuitenkin äsken aiemmin, että se on niin kuin Itä-Siperiasta, niin millä tavalla se sitten yhdistyy nyky-Suomeen? Joo, toi on oleellinen kysymys. Noin 29 000 vuotta sitten massa tuli sen verran lähelle, olosuhteet viileni sen verran, että se koko sivilisaatio muutti pois, ja silloin kuoli sukupuuttoon sitten nämä isot jättimäiset eläimet. Itse asiassa mammutteja eli eristettynä eristyksissä yllättäen pitkäänkin, onkin 5000 vuotta sitten kuoli viimeiset. Mutta silloin se ihmisryhmä muutti etelämmäksi, ja sitten siitä ne muutti itäänpäin. Ja vasta 6200 vuoteen ajanlaskun alkuun me tiedetään, että Kiinassa oli ensimmäinen sivilisaatio. Eli ne ei mennyt sinnekään myöhemmin sieltä, että sama geeni levisi myöskin Kiinaan, mutta kun alun perin teoria oli se, että me oltaisiin tultu Kiinan kautta, tai siis N-haploryhmä olisi tullut Kiinan kautta Siperiaan, niin se ei voi pitää paikkansa, koska ei Kiinassa ollut mitään kulttuuria silloin. Ja tämä on yksi semmoinen, miksi tätä on vaikea niin kuin monen tieteenhaaran hyväksyä, koska me ollaan niin pitkään uskottu, että nämä korkeakulttuurit, sumerit, Intia ja kiinalaiset, että niissä olisi niin kuin meidän niin kuin sivistyksen alku. Mutta ei se olekaan. Ja itse asiassa näissä kulttuurissa, ja nyt ei liity tähän aiheeseen, niin kaikissa näissä kulttuurissa, Egypti mukaan lukien, niin ne kertoo, että kaikki tieto annettiin niille valmiin. Eli se sivistys on tullut jostain muualta, niillä on vaan se annettu. Mutta joka tapauksessa ne on paljon nuorempia kuin N-haploryhmä. Ja nyt sitten mikä on niin kuin mielenkiintoinen paikka meidän historian kannalta on Baikkalijärven ympäristö. Miksi on mielenkiintoinen on se, että esimerkiksi mun niin kuin linja ihmisiä, kun mä rupesin katsoa maailmankartat, että missä niitä on, niin kaikki eniten löytyy Pohjois-Siperiasta ja sitten Mongoliasta. Ja Mongoliassa on pieni alue, missä on niin kuin N-haploryhmän enemmistössä, kun se Siperiassa on niin kuin suurimmassa osassa paikkaa. Niin siellä Baikkalijärven ympäristössä, siellä on kaikki maailman vanhimmat kulttuurit näitä geenilöydöstä perusteella. Muun muassa tämä 45 000 vuotta vanha on siinä lähellä. Se Valtabure, jos on niin kuin N-haploryhmän ihmisiä, se on 25 000 vuotta suurin piirtein vanha. Josta muuten siellä on semmoinen kuin Chatan-niminen kansa, joka tarkoittaa he, joilla on poroja. Ja ne asuu kodissa tänä päivänäkin. Siis sanotko sen kansan nimen uudestaan? Anteeksi? Mikä sen kansan nimi oli? Chatan. Ei Saatan, vaan Chatan.
Niin. Halusin tarkentaa, koska se kuulosti Joo, joltain muuta. joo. Mutta se tarkoittaa, että heillä on poroja. Joo. Ja sitten siellä on tämmöisiä Denisovan luola siellä on, missä on löydetty Denisova-ihmisten niin kuin jäänteet. Se on monia ihmisaikakausia ollut siinä luolassa, mutta Denisova-ihmisetkin on asunut sillä alueella. Sitten siellä on semmoinen tosi uskomaton Shorin jättiläislinna vuorilla, tosi vaikeasti päästävä alue, missä on mielettömän kokoisia kivillä rakennettu. Täysin selittämätön linna. Jos on muun muassa siellä maastossa on semmoisia auton kokoisia pyöreitä kiviä, mitä on muuallakin maailmassa, tämmöisiä ihmejuttuja. Mutta se Shorin linna on siis sillä alueella, ja niin kerrostuu, kun katsotaan, että mistä ollaan löydetty ihmisten DNA-näytteitä, niin siinä on valtava keskittymä 10 000 vuosien ajalta siinä kohdassa. Ja sitten muualla ne on paljon paljon nuorempia. Sitten ruvetaan, että puhutaan niin kuin 10-20 000 vuotta nuoremmista löydöistä muualla. Ja miten Niin tämä minkä liittyy takia siellä Suomeen? on ollut kaikki elämä? No tietysti sitä selittää hyvin pitkälti myöskin jääkausi, koska jääkaudella Siberia oli se, missä oli hyvät olosuhteet. Siellä saattoi olla siis suorastaan niin kuin miellyttävät olosuhteet. Ja sitä kautta tämä meidän NHP-ryhmä on tullut, koska ne tänä päivänäkin on enemmistönä geeninäyttöissä, paitsi Mongoliassa vaan pienessä osassa, mutta mä kutsun sitä niin kuin Edeniksi sitä aluetta, koska siinä selkeästi on ollut niin kuin kansojen syntypaikka. Ja itse asiassa mun tytär kävi siellä muutama vuosi sitten ja asui Mongoliassa Mörön nimisessä kylässä ja sitten teki autolla matkan tänne Maltabureen. Kesti 10 tuntia semmoisia vaikeakulkuisia teitä ja meni tapaamaan paikallista shamania, joka asui teltassa siinä yhteisössä. Niitä on kaiken kaikkiaan enää 300 ihmistä muistaakseni jäljellä, että se on niin kuin tosi pieni. Niin joka tapauksessa sieltä on kansat sitten valunut koko ajan, koska Siperiassa olosuhteet hitaasti niin kuin kylmeni, niin ihmiset siirtyi koko ajan itäänpäin, ihan suoraan itäänpäin. Kartalla näyttää tietysti, että se on kaartunut, mutta Suomi on just suoraan itäänpäin siitä. Hetkinen, anteeksi. Nyt puutteellinen maantiedon taitoni huutaa Hoosiannaa, nimittäin mun käsittääkseni, jos mennään Siperiasta itäänpäin, niin tullaan Kiinaan ja Suomi on länteenpäin. Mitä mä sanoin? Niin kuin länteen. Sä sanoit äsken, että ne lähti itäänpäin. Mä itse sekoilen. Mä ajattelin länttä, mutta minulla vasen ja oikea on aina vaikeaa. Niin, siis länteenpäin tietenkin, joo. Mutta siis suoraan länteen on Suomi. Ja Kiina on etelään niin kuin siitä. Niin. Tämä hetkinen siis... Niin, jos ajattelin Baikaljärveen, niin olisiko siinä on Intia, Kiina ehkä vähän kaakkoon. Kyllä, kaakkoon enemmänkin. Joo. Mutta Suomi on ainakin länteenpäin, se on selkeä asia. Joo, kyllä. Mutta ihan suoraan, kun mennään niin kuin maalta pitkin, niin sä tuut Suomeen. Onko siihen aikaan, ennen kuin mennään tähän äärettömän mielenkiintoiseen asiaan syvemmälle, niin onko siihen aikaan tämänhetkisen tutkimustiedon mukaan, mikä on sinun mielipiteesi, niin kun sieltä Siperiasta lähdettiin länteen, niin lähdettiinkö sieltä siis myöskin sinne kaakkoon Kiinaan päin, ja lähdettiinkö muualle, ja oliko muualla maailmassa missään siihen aikaan mitään asutusta, vai oliko siellä Afrikassa oli liian kuivaa, ja muualla oli jääkausi, ja sitten kun se lähti sulamaan, niin silloinko sieltä Siperian alueelta lähdettiin Suomen suuntaan, ja minne muualle? Ja oliko tosiaan muualla maailmassa mitään? Siitä on olemassa niin mielenkiintoisia siis tutkimusraportteja, että on tehty karttoja siitä, että milloin on kansainvaelluksia tapahtunut ja mihin ne on asettunut ja missä niitä on niin kuin eniten niin kuin tänä päivänä.
Se on monessa vaiheessa. Ensimmäinen se Baikaljärveltä eteenpäin, niin ensimmäinen vaellus oli jääkauden lopussa. Suomen alueelle, itse asiassa ensin Suomen pohjoispuolelle Jäämeren rannikolle, koska sieltä jäät lähti ensimmäisenä, ja sitten Suomeen 11 000 vuotta sitten, niin silloin se oli ensimmäinen kansainvaellus. Ja siitäkin porukasta suurin osa jäi sinne, missä nyt Suomen sukuisia heimoja asuu, jotka on Länsi-Siperiassa. Ja sitten useampi kansainvaellus on liikkunut, josta viimeisin Suomeen tuli joskus 700-luvun ennen ajanlaskun alkuun. Ja viimeiset siirtymät Karjalaan tuli 1000-luvulla. Kaikki nämä vuodet, niin kuin aina 1000-2000 vuoden välein, niin aina tuli jo uusi kansainvaellus. Ja kaikki meni eteenpäin. Kiinaan... Vai länteen? Mitä tämä on niin vaikeaa? Länteen. Siis mun pitää nyt keskittyä tähän länteen päin. Koko ajan liutaan länteen. Sitten Kiinaan ensimmäinen kulttuuri syntyi 6200 ennen ajanlaskun alkua. Ja siellä Kiinassa on niin kuin N-haploryhmän ihmisiä. Ja siellä mielenkiintoinen Kiinassa on sitten semmoinen kansa, joka muumioi tärkeitä ihmisiä. Niistä muumioista on sitten saatu hyviä DNA-näytteitä, niin 2000 vuotta ennen ajanlaskun alkua olevasti ihmiset otettu näyte, niin 70% oli Baikaljärven alueelta olevia geenejä. Mutta vasta myöhäisessä vaiheessa se suunta alkoi olla sitten etelään tai koilliseen, että koko ajan kansat vaelti länteenpäin. Ja Suomi oli itse asiassa niin kuin erittäin niin kuin ilmeisestikin houkutteleva seutu jääkauden jälkeen, koska ihan jään perässä kulki niin kuin se kansainvaellus. Nämä ihmiset asettu sen mukaan. Ilmeisesti silloin se maasto oli neitsellistä, eläimiä tuli nopeasti ja se oli helppo metsästää ja kalastaa ja hylkeitä oli paljon ja niin edespäin. Että se meidän asutus alkoi, ensimmäiset leiripaikat, ne ei ole varmaan ollut minkäännäköisiä asutuksia, mutta ensimmäiset leiripaikat on 11 000 vuotta sitten. 11 000 vuotta sitten. 11 000 vuotta sitten. Ja se on samaan aikaan, kun Norjaan alkoi ilmestyä niin kuin Jäämeren rantaa pitkin niin kuin pohjoiseen niin asutusta. Samaan aikaan ne tuli eri suunnasta. Ne tuli Etelä-Euroopasta. Ja sitten tämä meidän geeniryhmä pohjoisesta Jäämeren rantaa pitkin. Sieltä siis Suomen pohjoispuolelta Jäämeren rannalta niin löytyy kaikkien vanhimmat muinaislöydöt Skandinaviassa. 11 600 vuotta vanha on ensimmäinen. Mutta hyvin pian Suomessa alkoi asutus myös. Ja Ruotsi oli vielä jäänpeitossa. Meidät asutettiin ennen Ruotsia. Tanska oli auki ja sitten jossain vaiheessa Tanskan salmi oli ummessa. Itämeri on elänyt merivaiheita niin kuin tässä jääkauden jälkeisessä prosessissa. Niin se on ollut kiinteä manner ja sitten on niin kuin siirrytty Etelä-Ruotsiin kanssa. Mutta se oli niin kuin myöhemmin kuin milloin Suomessa alkoi niin kuin asutus. Et Suomi on niin kuin silleen Etelä-Ruotsi ja Suomen kautta sitten itse asiassa Pohjois-Ruotsi asutettiin. Eli Pohjois-Ruotsin niin sanotut Ruotsin Lapissa oli alun perin niin kuin suomalaisia. Miten, jos ajatellaan sitä, että ne meidän esi-isät, jotka on asettuneet Suomeen ja se kulttuuri, mikä silloin on siitä kasvanut ja kehittynyt, niin mä olen kuullut tällaisia väitteitä, että Ruotsi, Norja, Tanska ja Venäjä ja monet muut maat
on suomalaisten perustamia. Joo, me tullaan tähän varmaan. Mä haluan vaan tähän väliin antaa tämmöisen pienen teaserin, että mitä on tulossa ja myös Egyptiin ja Kiinaan ja Amerikan alkuperäisväestöön liittyen on tullut aika mielenkiintoisia väitteitä siitä, että siis jos ajatellaan, mihin sen aikaiset suomalaiset on oikeasti vaikuttaneet ja perustaneet tosiaan myöskin Ruotsin, joka on lakaissut Suomen todellista historiaa sitten maton alle, niin ajatellaanpa asioita hiukan tähän väliin vähän syvällisemmin. Jos nyt tätä syvällisemmin vielä voi niin kuin ajatella, mitä tässä on jo puhuttu, niin mikä on vaikutus sille, esimerkiksi rakkaat ruotsalaiset, että teillä on markkinointi hallussa. Ja vaikka ei mitään onnistuttu markkinoimaan maailmalle, ja hyvin usein tuodaan se Swedish siellä sitten julkisen tuotteen yhteydessä. Jääkiekko myös ja monet muut urheilulajit ja business-haarat, missä ruotsalaiset on menestyneet. Kuinka paljon se vaikuttaa teidän itseluottamukseen kansana? Mutta entä jos se kaikki vietäisiin pois? Jos se lakaistaisi jonnekin maton alle? Sitä ei olisi. Ja teille syötettäisiin semmoista tarinaa, että te olette vain metsäläiskansa, alempiarvoisia. Niin miettikää vähän aikaa. Mehän ollaan Noble Fit-sarjassa siis tasa-arvon ja rakkauden puolella ja asenteen, mutta meidän mielestä on aina väärin sortaa ketään. Niin kuin alkuperäiskansat on joutuneet sitä todistamaan, ikävä kyllä, ja tuskin mitään korvauksia koskaan saavat, vaikka pitäisi saada, niin nyt, juuri nyt, rakkaat katsojat, on aika nostaa Suomen itsetunto ja suomalaisten itsetunto ja historia sille tasolle, minkä se ansaitsee, koska jos mun tiedot pitää paikkansa, jotka Alexander Jalo saa tässä joko vahvistaa tai deletoida, niin Suomen vaikutus maailman historiaan ja maailman eri valtioiden syntyyn on täysin korvaamaton. Ilman Suomea ei maailma olisi sellainen kuin se on. Dear viewer, please remember to subscribe to the channel and like this and other episodes and recommend to friends. The more subscribers and likes plus sharing of episodes on social media plus followers on social media channels and Noble Fit pages on Facebook, the more and more widely we consider our viewers with various prizes. And you will get important and interesting episodes that will bring a lot of good to your life and to all of us. Mutta nyt jatketaan vapaalla sanalla siitä, mistä itse haluat, ja mennään sitten jollain tavalla kronologisessa järjestyksessä tätä uskomattoman kiinnostavaa, jopa skifistiseltä kuulostavaa jaksoamme eteenpäin. Joo, siis tämä suomalaisten väheksyminen, se itse asiassa se kohdistui ensimmäiseksi saamelaisiin. Ja se, silloin kun saamelaiset niin kuin asutti Pohjois-Ruotsin jääkauden perässä, niin silloin jää oli vielä siinä välissä ja Etelä-Ruotsissa oli toinen kanssa. Niin ruotsalaiset alkoi kutsua saamelaisia pilkkanimellä lappalaiset. Se perustui tämmöiseen valtion saksalaiseen sanaan, joka tarkoittaa niin kuin yksinkertaista junttia ehkä niin kuin tiivistettynä. Juuri semmoista, millä sen suomalaisiakin on pidetty. Se oli pilkkanimi. Saamen kielessä ei ole semmoista sanaa kuin Lappi tai lappalaiset, vaan se on ruotsalaisten kehittämä termi. Venäläiset kutsu heitä lopareiksi. Ja se tulee sanasta, niin ottaa loparit, siitähän meidän niin kuin sanonta on tullut. Se tarkoittaa väistyä tai eristäytyä. Ja se on niin kuin, se kuvaa
hyvin niin kuin suomalaista kansanluonnetta. Jos ajattelee, että mitä suomalaiset tykkää, niin me tykätään olla niin kuin ikään kuin kaukana muista, myöskin suomalaisten keskuudessa. Ei me, niin kuin normaali suomalainen, niin ei se rakenna mielellään taloa heti toisen viereen, vaan mahdollisimman kauas. Ja Suomi niin kuin kansana on ollut niin kuin pitkään hyvin, tieten tahtoinkin hyvin eristäytynyt, koska meillä on ihan oma kulttuuri ja me ollaan pidetty siitä kiinni. Ja se on niin kuin, mä väittäisin, että se on kansanluonteessa, joka on tosi pitkä historian takana. Ja se ei ole huono asia. Koska esimerkiksi se, että saamelaiset väisti, kun tuli uusia kansoja esimerkiksi Suomeen, Lounais-Suomen kautta, niin sen sijaan, että ne olisivat voineet sotimaan, niin ne väisti pohjoisemmaksi, koska se oli niin kuin yksinkertainen ratkaisu. Mutta se oli, sen takia niitä pilkattiin, ja se on tarttunut myöskin sitten niin kuin suomalaisiin tavallaan. Ja varmaan meillä on samat geenit, että mekin tahotaan toimia sillä tavalla. Mutta jos palataan vielä siihen... mihin ajanjaksoon tämä liittyy, että mitä äsken kerroit? Siis puhutaan... Mitä mä sanoisin, siis reilusti jääkauden jälkeen. Siis että kun jää oli väistynyt ja saamelaiset oli miehittänyt jo Pohjois-Ruotsin, ja pitkään aikaa varmaan asuttiin niin kuin rinta rinnan. Siinä vaan kehittyi jossain vaiheessa sitten tämmöinen mielikuva, että ne on jotenkin tuntee, kun niillä on täysin eri kulttuuri, tietenkin. Mutta tähän ajanjaksoon, siis jääkauden jälkeiseen aikaan kuuluu, siinä on semmoinen ihmeellinen mysteeri, joka on niin kuin, mä en ole mistään törmännyt tähän, ja mä itsekin niin kuin pyörittelin silmiä, että mikä tämä niin kuin selitys oikein on. Ja se lähtee siitä, että samaan aikaan, kun me tultiin idästä, eli kansanvaellus oli länteenpäin heti jääkauden aikaan, niin samaan aikaan alkoi Välimereltä, noin 15 000 vuotta sitten alkoi kansanvaellus pohjoiseen. Ja tämä perustuu nimenomaan geenitutkimuksiin. Ja se kansanvaellus Välimeren pohjoispuolelta, niin se kohdistui Skandinaviaan. Yllättäen kohdistui myöskin Suomeen. Niin sieltä tuli varhaisessa vaiheessa ihmisiä. Ja tämä on niin kuin semmoinen asia, mitä historia ei ole tuntenut, että olisi ollut Välimeren pohjoispuolella mitään kulttuuria, mutta siihen liittyy nyt niin kuin Atlantistaru. Koska Solon, joka oli Ateenan valtiomies, niin hän meni Egyptiin, hän eli 600 ennen ajanlaskun alkuun, niin hän meni Egyptiin, ja egyptiläinen ylipappi kertoi hänelle Kreikan todellisen historian. Ja todellinen historia olikin niin kuin yli 10 000 vuotta vanhempi kuin mitä kukaan edes tiesi. Ja historia ei osannut tästä kertoa mitään. Meidän historia, kunnes nyt sitten geenitutkimukset on paljastanut, että oikeasti siellä onkin ollut ihmisiä, jotka on lähtenyt pohjoiseen. Ja sitten tähän liittyy niin kuin myöskin Anunnakit, eli Anunnakit on tarkoittaa taivaalta tulleet, jotka liittyy Sumerien kulttuuriin, koska se on Tepe, joka rakennettiin samaan aikaan samoihin aikoihin, kun oli tämä jääkauden poistuminen Skandinaviasta. Kaikki nämä tapahtui yhtä aikaa. Ja nyt sitten, mikä tässä on niin kuin kummallista, on se, että kun on tehty arkeologisia löytöjä Suomesta, niin yhtäkkiä näyttääkin siltä, että 8100-7600 ennen ajanlaskun alkua, eli siis 10 100 vuotta sitten ensimmäiset, niin löytynyt nuijan päitä. Nyt tämä heti ei kuulosta kummalliselta. Mutta sitten kun katsotaan niin kartalta, niin mistä ne on löytynyt, niitä löytyy ainoastaan Suomesta.
Ja niitä löytyy niin paljon, että se kertoo, että yhtäkkiä sillä onkin ollut Suomessa aikaisen nähdä iso asutuslukumäärä, varmaan joku 10 000 ihmistä, mikä raja saavutettiin vasta niin kuin tuhansia vuosia myöhemmin. Niin kysymys kuuluu, kun me tiedetään, että sieltä idästä ei tullut kovin isoa ensimmäistä aaltoa jääkauden perässä, ja sitten me tiedetään, että Välimeren rannalta tai se pohjoispuolelta on tullut kansainvaellus, että sieltä on myöskin tullut ihmisiä. Niin sitten yhtäkkiä niitä onkin tosi paljon. Suomessa on niiden löytöjen perusteella ollut tiheämpi asutus kuin Tanskassa ja Etelä-Ruotsissa samaan aikaan, mistä ei historia osannut kertoa. Mutta nämä nuijalöydöt kertoo sitä. Se, mikä on niin kuin todella niin mielenkiintoista, on se, että nuija oli äärimmäisen tehokas taisteluase. Kellään muulla esimerkiksi Mesopotamiassa ei ollut sumereilla nuijia. Ja ennen kuin tuli sitten rautakauden miekat, niin nuijat oli ne, millä niin kuin voitettiin sodat. Niin mistä se nuijakulttuuri voi tulla ja miksi se on jäänyt vaan Suomeen? Niin tämä on niin kuin sellainen suuri mysteeri, johon liittyy nyt sitten taas jollain tavalla niin kuin Sumer, koska et siellä on ihan samanlaiset nuijat ollut käytössä, mutta ei muualla. Suomessa ja Sumerissa. No nyt tähän liittyy sitten toinen mielenkiintoinen teoria on sitten suomen kieli, siis alkusuomi. Niin semmoinen Parpala-kaveri, niin suomalainen niin kuin arvostettu astrologi, niin hän on tehnyt semmoinen suomen kielestä semmoinen havainnon, että suomen kieli ja sumerin kieli, niin niillä on niin kuin todella läheinen yhteys. Ja sitten totta kai sitten kaikki perinteiset kielitieteilijät, kaikki on niin kuin kiistänyt, ei se lukematta koko tutkimusta, ja kiistänyt, ei se voi olla näin. Niin se usein menee. Niin, koska se on niin vastoin kaikkia teorioita, mikä meidän yhteys voisi niihin olla. Nyt sitten mä tiedän, että Suomessa on yksi kaveri, joka varmaan tulee meidän seminaarin puhua jossain vaiheessa, niin olen tehnyt todella mielenkiintoisen havainnon tästä yhteydestä. Siinä, että mä voisin puhua vielä sen tarkemmin, mutta se tekee niin kuin entistä mielenkiintoisemmaksi sen havainnon yhteyden. Mutta se näyttääkin siltä, että sen sijaan, että sumerista olisi tullut kielivaikutuksia Suomeen, niin se onkin toistepäin. Niin sitä alkusuomen kielestä, joka ei nyt voi sanoa, että se on vain suomea, vaan se alkusiperian kieli on vaikuttanut suveren kieleen, että se on niin päiväinen. Mutta siinä on jonkunnäköinen niin sanottu Anunnaki-yhteys sen vanhan Suomen ja Sumerin välillä. Mutta tämä on tietysti niin crazy teoria, että ei tämä yksikään virallinen tiedeyhteisö voi niin kuin ainakaan julkisesti sanoa, että tuossa on jotain mielenkiintoista. Mutta nämä asiat, kun huomioi, niin sitten siinä alkaakin syntyä. Että jos sä pystyt jollain muulla tavalla selittämään, että mistä ne nuijat tuli just siihen aikaan, eikä minnekään muualle. Ei Suomesta ei ollut Suomesta, myöskään Siperiassa. eli sen aikaista Suomesta on ollut myöskin, kun sanoit äsken, että suomalaisasutus on alun perin tullut idästä ja sitten on tullut myöskin Etelä-Euroopasta, mutta sitten Suomesta on myös lähtenyt ihmisiä eri puolille, muun muassa sinne Sumerin seudulle. Mä en tiedä. Siis mulla ei ole siihen, koska ei ole mitään todisteita, että miten se on tapahtunut, mikä se yhteys on. Mutta se yhteys näyttäisi olevan, mutta ei mulla ole valmista selitystä, semmoista, mitä voisin niin kuin sanoa, että Jomminkummin päinhän sen on ollut pakko mennä, jos siellä ainoastaan Suomessa ja Sumerin alueella on ollut ne nuijat käytössä ja ne on täysin samanlaisia, niin jompikumpi on lähtenyt toisen alueelle. joo, ja se nuija ilmestyi paljon myöhemmin. Eli Mutta Suomesta on lähdetty sinne. Nyt täytyy muistaa, että kun puhutaan kulttuurien iästä, niin maailman vanhimmaksi sanottu kulttuuri, Sumerin kulttuuri, alkoi noin
8000 vuotta sitten. Mm. Ja silloin meillä oli jo, niin kuin, silloin meillä oli ne nuijat niin kuin siihen aikaan. Ja sitä ennen ollut jo asutusta, ja sitten vielä samaan aikaan, kun nämä nuijat tuli, niin tuli myöskin, itse asiassa pikkusen aikaisemmin, niin tuli semmoinen loviteknologia, joka oli siellä Janajoen laaksossa. Siellä se oli jo niin 30 000 vuotta aiemmin. Ja se loviteknologia tarkoittaa sitä, että osattiin tehdä modulaarisia aseita. Ja silloin se Janajoen laaksossa teki niitä mammutiluista. Siis todella hienosti hiottuja juttuja, missä on, niin kuin, se tarkoittaa sitä, että jos on vaikka nuolen kärki katkee, sun ei tarvitse rakentaa koko nuolta, vaan sulla on valmis lovi, mihin sä laitat sen uuden kärjen. Ja tämä sama teknologia tuli myöskin Itämeren ympäristöön, Suomeen yhtenä ensimmäisenä siinä joukossa, niin noin 10 400 vuotta sitten. Mutta silloin, siinä vaiheessa, kun meillä ei ollut mammutteja, niin tehtiin hirvenluusta. Ja se oli ihan high-techia. Siis jos ajattelee, että eihän toi ole mitään verrattuna meidän teknologiaan, niin eihän mekään olla keksitty meidän teknologiaa, että se on kehittynyt. Niin siihen aikaan se oli, siis osoitti vain ihmisen älykkyyttä, että ne on pystynyt niin semmoista toteuttaa. Mutta tähän samaan aikaan sitten yhtäkkiä meillä ilmestyi ne nuijat. Niillä ei ole mitään selitystä, siis, koska sä et löydä niitä, et Venäjän puolelta, et Ruotsista, et Tanskasta, et Norjasta, vai Suomesta, tai paljon. Tässäkin valossa ja kaikessa muussa, mitä käsittämättömän upeita juttuja on vielä tiedossa, niin koko maailman historia tulisi kirjoittaa uudestaan, koska esimerkiksi tällä hetkellä vanhin Suomea ja suomalaisia koskeva tieto on kreikkalaiselta Pythealta 330 ennen ajanlaskun alkua. Hän purjehti Britanniasta siis väitetysti tässä, hän purjehti Britanniasta 6 päivänmatkaa pohjoisen ja tuli Thuleen, siis jonnekin Pohjois-Norjan rannikolla. Siellä oli ihmisiä, jotka puivat viljansa pienessä huoneessa, riihessä. Riihipuinti on monien etnologien mielestä Itämeren suomalainen ikivanha tapa. Siis kainulaisia eli kveenejä oli Pohjois- ja ehkä Keski-Norjassa jo 300-luvulla ennen Kristusta. Tai ennen ajanlaskumme alkua, miten se halutaan sanoa. Mutta tässäkin puhutaan noin tuoreesta ajanjaksosta. Ja jos puhutaan näistä, mitä sä sanoit, niin puhutaan kuitenkin niin paljon vanhemmista asioista. Onko mitään saumaa löytää sinun ja muiden tutkijoiden kautta niin paljon faktaa, jolla voidaan väistämättömästi saada muutoksia maailman historian kirjoitukseen, joka ei vielä tässä valossa tietenkään katsojille voi avautua, kun on näin vähän puhuttu, mutta se mitä tullaan puhumaan lisää suomalaisten todellisesta vaikutuksesta globaalisti siihen aikaan, niin niiden valossa tietenkin olisi täysin järjetöntä jättää se huomioimatta. Mutta mitä luulet, onko niin paljon faktaa olemassa, jos ajatellaan nyt sinun pääsi sisällä kaikkea sitä tietoa, mikä sulla on ja mitä muilla on, jotka asiaan on perehtynyt, niin voisiko sen tiedon valossa olla joku semmoinen kansainvälinen taho, johon vedota siinä, että historian kirjoitus on pakko muuttaa. Perustuu tiedon puutteeseen. Se on niin kuin, Kyllä. että nyt sitä tietoa alkaa olla. Ja nyt kun tässä keskustelussa, kun me käydään, niin ei ole mahdollisuutta esittää kuvia suoraan, mutta kun tämä videoidaan, niin mä annan sitten niin kuvamateriaalia. Editoinnin yhteydessä lisäämme tähän jaksoon sitten. Joo, ja sitten ottakaa luomusmoothia tai luomukaffeetta tai vaikka champagnea tai jotain sinne mukaan. Nimittäin tämä jaksomme tulee olemaan, varsinkin jos se julkaistaan sitten ihan yhtenä kokonaisuutena, mikä on hyvin todennäköistä, niin tämä tulee olemaan melkoisen pitkä, mutta jokaisen hetken arvoinen. No,
yksi asia, mikä liittyy vielä siihen alkupäähän, mistä mä puhun, eli niin sanotusti siitä Edenistä, missä se keskellä Siperiaa Baikal-järven ympärillä, niin siihen alueeseen liittyy semmoinen mielenkiintoinen selittämätön, tai se on kaikki monet asiat, se on selittämätön, niin kuin se Shorin linna esimerkiksi, mutta kun ajattelee, koko Pohjois-Siperia on tämän meidän Finniken eli N-haploryhmän niin kuin pääsääntöisesti asuttama, niin siinä keskellä juuri tämän niin sanotun Edenin pohjoispuolella on melkein pyöreä pläntti, missä on taas Q-haploryhmä. Ja siitä ei ole löytynyt vanhoja niin kuin geeninäytteitä, mutta siellä enemmistö on muistaakseni QM242 haploryhmää. Ja nyt tähän liittyy semmoinen niin kuin jännä yhteys suomalaisten ja Amerikan alkuperäiskansojen välillä. Niin tämä Q-haploryhmä on se, joka niin kuin on Amerikan alkuperäiskansojen alkulähde. Onko amerikkalaiset alkuperäiskansat lähtöisin siitä, vai onko sinne tultu Amerikasta? Sitä nämä geenit ei kerro, mutta jos ajatellaan sitä, että vanhimmat löydöt Pohjois-Amerikasta on 15 000 vuotta vanhoja suurin piirtein. Voi olla, että siellä on paljon vanhempiakin, mutta ne on ainakin niin vanhoja, niin sielläkin ne ihmisjäljet on hyvinkin vanhoja. Mutta sitten jos ajatellaan, niin että millainen kulttuuri on varsinkin Pohjois-Amerikan intioilla, niin niillä on tiipit, niillä on kodat. Intiaaneilla oli villihevoset, ja siellä Siperiassa ja Janajoen laaksossa varsinkin siellä kasvoi eli villihevosia, jotka ovat erittäin harvinaisia. Siis niitä tuli Assyrian armeija vasta oli ensimmäinen, joka otti hevoset niin kuin sotilaskäyttöön. Ja sitten jopa semmoinenkin asia kuin sauna. Niin Pohjois-Amerikan ja Intiaaneilla on ollut saunoja. Me ei olla samaa geeniperintöä. Voisi sanoa, että me ollaan niin kuin jollain tavalla veljeskansa Amerikan intiaanien kanssa. Ja me ollaan kulttuurillisesti hyvin samanlaisia. Intiaanit on samanlaisia. Ne on luonnonläheisiä, mielellään eristäytyy ja sitten nurkkaan ahdistettuna ne todella vaarallisia. Me ollaan, siis mä voin sanoa, että me tultaisiin erittäin hyvin toimeen Amerikan intiaanien kanssa. Ja niin ne on tullutkin toimeen keskenään siellä keskellä Siperiaa, silloin kun siellä on niin ollut hyvät olosuhteet. Mä olen kuullut myös sellaisen väitteen, että Amerikan alkuperäiskansat, intiaanit, olisivat ihan lähtöisin Suomesta niin, että täältä on lähdetty vaeltamaan ja sitten Siperian ja Alaskan kautta päästy sieltä sitten ja levittäydytty sitä myöten Pohjois-Amerikkaan. Voiko tässä olla jotain perää? No, ei ole Suomesta lähtenyt, että kyllä ne on sieltä samalta juurilta lähtenyt. Ja se on se selittämätön juttu, että miksi tämmöinen pläntti siellä keskellä on, joka on sitten sama kuin siellä Amerikoissa, myöskin Etelä-Amerikan puolella. Mutta toisaalta kyllähän nyt ihmiset on luovia ja vaikka ei olisikaan mitään tekemistä jollakin kansalla, vaikka nyt suomalaisilla jonkun toisen kansan kanssa, niin kyllähän me saadaan ideoita luovina ihmisinä, että jos meillä on kotia ja siellä on tiipiitä ja niin poispäin, niin kun mä saan jonkun idean, joku toinen toisella puolella maailmaa voi saada samanlaisen idean, ja niin on aina ollut ja tulee aina olemaan. Totta kai on myös sellaisia ideoita, jotka on hyvin yksilökohtaisia ja ei tule muille, mutta on paljon sellaisia, että kun mietitään, että miten asiat voisi tehdä ja sitten ruvetaan kehittämään, niin eihän se tarkoita välttämättä sitä, että on mitään yhteyttä vaikka
esimerkiksi Etelä-Amerikassa olisi samanlainen juttu kuin Kiinassa ollut joskus tuhansia vuosia sitten, niin sehän on vain sitä ihmisen luovuutta. Kyllä, kyllä. Mutta tässä tapauksessa nämä kaksi kulttuuria on elänyt vierekkäin, vierekysten, niin totta kai sieltä on tarttunut. Ja olosuhteet, kun ne on jakanut samanlaiset olosuhteet, niin kyllä se niin kuin, ikään kuin säilyminen niissä olosuhteissa, niin kyllä nyt samanlaisia ratkaisuja varmaan. Eli siis N-haploryhmään kuuluvat suomalaisperäiset kansat on kuitenkin jotenkin päätyneet sinne, ja se Q-haploryhmään perustuvat on olleet siellä, jostain tulleet sinne. Mutta on myöhäisempää perua kuin N-haploryhmä. Niin. Mutta on jostain tullut. Mutta sitten suomalaiset on menneet sinne jotenkin, ja sitten siellä on ollut sitten jostain tulleita Q-haploryhmän henkilöitä, ja sitten on varmaankin tapahtunut perheen lisäyksiä näiden haploryhmien välillä. Varmaan sitäkin, mutta ne on aika tarkkaan pysynyt erillään. Siis silleen, että ne ei ole niin kuin, että siellä on Q-haploryhmän alue on selkeä, niin kuin, se on ihan siis melkein niin kuin pallukka siellä keskellä. Ja sitten on N-haploryhmä siinä ympärillä ja ympäri Siperiaa. Että ne ei ole kovin läheisissä, siis fyysisesti läheisissä tekemisissä ollut. Mutta suomalaiset ei ole sinne mennyt, vaan sieltä ollaan tultu Suomeen. Joo, mutta tässä se nähdään juuri, että monet ihmiset on sellaisia, että ne haluaa uskoa tiettyjä asioita, ja mullekin on pidetty palopuheita siitä, kuinka Suomesta ollaan lähdetty kansoittamaan Pohjois-Amerikkaa ja että intiaanit olisivat lähtöisin suomalaisperäisistä kansoista, mutta niin kuin nyt tässä kuullaan, niin ei kaikki väitteet pidä paikkaansa. Siellä voi olla jotain totuuden siemeniä seassa, mutta se, että me perustetaan omat uskomukset ainakin tässä sarjassa faktoihin, ja tässäkin jaksossa halutaan nimenomaan kuulla niitä. Joo, siis kyllä niin kuin mä sanoin, että meillä on valtavasti yhteyttä intiaaneihin, siis niin kuin henkinen yhteys ja kulttuurillinen niin kuin samankaltaisuus, niin mä ymmärrän, että se ajatus on niin kuin helppo luoda, että suomalaiset olisi kansottanut Amerikat, mutta se yhteys löytyy tästä vähän eri tavalla. Se löytyy sieltä keskeltä Siperiaa. Mutta sillä ei ole niin kuin konkreettista selitystä muuta kuin se, että sit kansainväliset on mennyt siitä Alaskan kautta jääkauden jälkeen kohti etelää, mutta se on vähän kummallista. Siis se on kuitenkin aika pieni alue. Mä en tiedä, mitä siinä on tapahtunut. Et se on mulle vielä mysteeri, mutta semmoinen varmaan, joka jossain vaiheessa aukeaa. Miten sitten sellaisia alueita, johon voisi olla faktatietoa, jotka niin kuin suomalaiset ovat aikoinaan perustaneet ja kansoittaneetkin, niin onko näissä väitteissä perää, että suomalaiset olisivat perustaneet Ruotsin, Norjan ja Tanskan esimerkiksi? No me tullaan siihen, se on niin kuin myöhempää historiaa. Joo, mennään siihen sitten. Se on mielenkiintoinen tarina, joka niin kuin varsinainen sankaritarina. Kun tuossa mainittiin Atlantis, niin mä haluaisin muutaman sanan sanoa siitä. Siis vähän viittasin, että mä en silleen halua tässä yhteydessä enempää puhua Atlantiksesta tai Anunnakeista. Ne on niin kuin omia aiheitaan ihan täysin erillinen kokonaisuus, mutta se Atlantis, minkä mä mainitsin, oli se, minkä Solon sai kuulla Egyptissä. Ja sitten itse asiassa Platon kirjoitti siitä kaksi runoteosta, missä tiedot on lähtöisin Solonille. Mutta joka tapauksessa Solonille kerrottiin, että Atlantis upposi 9000 vuotta ennen hänen aikaansa. Ja nyt kun hänelle kerrottiin sen vuonna 600 ajanlaskun alkuun, se tarkoittaa sitä, että sen kertomuksen mukaan Atlantis olisi uponnut 11 600 vuotta sitten. Samoihin aikoihin, kun jääkausi väistyi Suomen yltä. Eli me puhutaan samasta ajanjaksosta. Ja sitä ennen kuin Atlantis upposi, niin muinainen Ateena oli torjunut Atlantiksen hyökkäyksen. Se oli ainut maa, joka
onnistui vastustamaan Atlantiksen valtaa. Ja sieltä, ja tämä on ollut ihan pelkästään legenda siihen asti, kunnes geenitutkimukset osoittivat, että sieltä oikeasti 15 000 vuotta sitten niin kansat alkoi valtaa kohti pohjoista. Eli siellä on ollut joku kansa jo silloin. Koska sitten meidän perinteinen aikajana kertoo sen, että tämä vehreä puolikuu, joka on siellä Turkin ja Mesopotamian välissä, joka oli varsin rehevä alue, että siellä alkoi niin kuin ihmiskunnan, tämä meidän sivilisaatio, mutta se meidän sivilisaatio on kuitenkin alkanut jo aiemmin Välimeren pohjoispuolella. Ja nyt me tiedetään myös, että koko ajan sivilisaatio on ollut Siperiassa paljon kauemmin, eli me ollaan sitä tai siis isoin osa suomalaisia on sieltä lähtöisin, mutta Mutta Atlantis taruna, niin se mihin mä uskon on se, että Atlantiksia on ollut useita saaria on uponnut. Ja kaikki ei välttämättä ollut edes saaria. Esimerkiksi tämä Egyptin tarina saattaakin liittyä Saharan silmään, joka ei suinkaan ollut saari, vaan joutui tulvan alle, johtuen sitten taas luultavasti ihan muista syistä, mutta se ei ole tässä niin kuin nyt oleellinen se Atlantis. Sitten on toinen Atlantis, mikä liittyy mahdollisesti hyvin läheisestikin Suomen historiaan, Doggerland. Doggerland oli maa-alue tuossa Englannin ja Tanskan välillä, joka upposi. Joo, ja sehän on ihan historiallista faktaa, että monihan pitää Atlantista taruna, onko se sitä vai ei. Niin, mutta se on yksi mahdollinen Atlantis, että sitäkin kerrotaan samanlaista tarinaa, niin kuin siis tiedetään, että se varmuuden upposi. Ja sitten liittyy tämmöisiä ihmeellisiä juttuja Suomen historiaan, että yksi italialainen tutkija totesi, että Iliaan Homeroksen tarut, kreikkalaiset tarut Troijasta muun muassa, että ei ne sovi ollenkaan Välimereen. Se ilmasto ja kaikki, mitä siinä kuvataan, niin se ei koskaan ollut Välimeren semmoista ilmastoa, mutta ne sopii täydellisesti Itämeren. Ja hänen teoriansa, ja siihen liittyy myöskin Doggerland, ja siihen liittyy monia muita juttuja, niin hänen teoriansa on, että itse asiassa Ilian tarut onkin tapahtunut Itämerellä, ja se kulkee vain Kreikassa sitten niin kuin taruna, joka on sijoittanut sitten omaan ympäristöönsä. Minkälaiset faktat tähän on esittää, ja sanotko vielä sen henkilön nimen? Mä en muista, mä en suoraan kädet muista sitä nimeä, mutta me ollaan Tuomas Virre, jonka kanssa pidetään seminaareja, hän on pitänyt siitä niin kuin, itse asiassa Alfa TV:ssä yhden esitelmän aikanaan, ja nyt meillä oli seminaarissa vähän laajennettu sama juttu, mutta se on italaisen tutkijan johtopäätelmä. Tämä on varsin mielenkiintoinen. En mä voi sanoa varmuudella, että onko se totta vai ei, mutta paremmin se tarina sopii tänne kuin Kreikkaan. Miten tämä Doggerlandin alue, niin oliko se niin, että se siis oli Tanskan, Norjan ja Britannian välissä ollut alue, ja sitä kautta ne oli niin kuin maayhteydessä toisiinsa kaikki nämä alueet? Joo, luultavasti se yhdisti koko sen alueen. Ja se on ihan niin kuin faktaan perustuvaa, että semmoinen alue on. Ihan se, että löytyy, siis meren alta löytyy arkeologisia jäännöksiä siitä, että se ei ole niin kuin mikään ihan hatusta tempastu, että se on niin kuin todella konkreettista. Mutta joo, Atlantis voidaan sinänsä, että ajanjaksona, niin tämä kuvastaa vaan sitä, että miten vanha historia meillä on. Että kun egyptiläinen ylipappi kertoo 600 ennen ajanlaskun alkua hirvittävän vanhasta historiasta, 9000 vuotta aiemmin tapahtuneesta, niin se on sitä ajanjaksoa, kun Suomi ollaan asutettu. Eli jos pelkästään se on, Suomen historia on hirvittävän vanha, paitsi että se on paljon vanhempi, kun lähdetään katsoa, mistä me tultiin. Mutta joo, Kalevalasta
Kalevala on semmoinen teos, jota on niin kuin pitkään pidetty niin kuin pelkästään satuna, koska se perustuu karjalaiseen runolaulaan, tai sitä on kerätty useammasta paikasta niitä tarinoita, mutta se on jännä juttu, että kun mä oon niin kuin tavannut monia ulkomaalaisia ihmisiä, jotka on niin kuin ollut tosi kiinnostuneita Kalevalasta. Et ne on tiennyt, silloin kun mä oon niin kuin jutellut, on tiennyt Kalevalasta enemmän kuin minä. Ja on niin kuin on todella vaikuttuneet, koska se tarina on myöskin aika universaali. Et se, mikä on niin Kalevalan niin mun mielestä tärkein osa on se, että se on monikerroksinen allegoria ihmiskunnan kamppailusta, hyvä- ja pahavälisestä kamppailusta ja siitä, että miten kaikki tuhoutuu ja sitten kuitenkin jää jäljelle siemenet, josta kaikki kasvaa niin kuin uudestaan entistä parempana. Ja se on niin kuin se, ja tämä on niin kuin se Sammon ryöstön tarina, joka on niin kuin todella niin kuin universaali allegoria ihmiskunnalle. Niin kuin ihmiskunnan lohtu ja toivo siitä, että meillä on niin kuin aina siemenet kasvaa niin kuin entistä paremmaksi. Ja välttää se kaikki, mikä siihen sortumiseen niin kuin on johtanut. Mutta sitten siellä on niin kuin valtavasti yksityiskohtia, jotka on niin kuin todella hämmentäviäkin osat. Ja jotta niin kuin Kalevalaa ymmärtää, niin se pitää ensin sijoittaa kartalle. Ja se on loppujen lopuksi aika yksinkertaista, koska Lönnrot keräsi niitä Vienankarjalasta. Ja siellä on nykyisin jopa, aikaisemmin oli sellainen paikka, Suomen vallan aikaan, siellä oli sellainen paikka kuin Uhtua, niin sen nimi on muutettu Kalevalaksi. Et se on niin konkreettisesti Kalevala kyllä. Se on siinä jossain Suomen rajan ja Vienanmeren välissä. Ja sieltä kerättiin itse asiassa niin kuin suurin osa Kalevalan laulusta. Et se on selkeästi niin kuin Kalevalan alue, mutta myöskin Kainuun alue ja se korkeus, se on suurin piirtein Oulun korkeudella, että myöskin Suomen puoliset alueet on siihen kuuluneet. Ja se on se kuuluisa Kvenland, joka on niin kuin historiankirjoissa monta kertaa mainittu Suomen yhteydessä. Kainuun Kvenland. Ja siellä se tapahtuu, mutta nyt kun se on kuitenkin aika pohjoisessa, niin yksi sellainen todella mielenkiintoinen havainto on se, että Kalevalassa puhutaan tammimetsistä. Ei vain tammipuista, vaan tammimetsistä. Ja tänä päivänä tammimetsät on Suomessa ihan ainoastaan niin kuin Suomenlahden etelärannikolla. Turussa on yksi iso metsä, Inkoossa Elisaaressa on kanssa yksi vaikuttava tammimetsä. Pohjoisempana ei tammi pärjää. Mutta silti Kalevan mailla on ollut tammimetsiä. Ja kun mennään ajasta taaksepäin, niin me tiedetään rengaskasvuista, että lämpötila on ollut parhaimmillaan jopa 3 astetta korkeampi kuin tänä päivänä. Ja silloin elämä on kukoista. Ja se on ollut niin paljon lämmin Kalevalan aikaan, että siellä on pystynyt, että se ilmasto on vastannut nykyistä niin kuin Etelä-Suomen rannikkoa. Niin se kertoo vähän sitä aikajanasta, että yhtäkkiä Kalevalan aikahistoria onkin niin kuin tuhansia vuosia. Se ei olekaan niin kuin jostain 1000 vuoden takaa, vaan paljon vanhempi. Mutta samaan aikaan Kalevalan tarinat on myöskin moni niin kuin ikäkerrostuman, niin kuin, että siellä on tarinoita, josta näkee, niin kuin, että jotkut on niin kuin matriarkaalisia kausia esimerkiksi, ja sitten on selkeästi patriarkaalisia kausia. Siinä on niin kuin monia tarinoita tietenkin, koska se on kansan tarina. Ja sitten Kalevalassa siellä on esimerkiksi kerrotaan lentävistä esineistä, siis jotain lentää ilmassa, että neito ratsastaa ilmassa jollain lentävällä esineellä. Siellä on selkeitä viitteitä
ufoihin. Ja nyt mielenkiintoinen on se, että Kalevan tähti tarkoittaa Siriusta. Kalevalan miekka tarkoittaa Orionin vyötä. Ja nämä on muuten kaksi asiaa, mitkä liittyy sitten taas niin kuin Giizan pyramidiin esimerkiksi. Mutta nämä kaksi tähtitaivaan kohdetta on jostain syystä ollut hyvin tärkeitä niin kuin muunlaisille kansoille, niin kuin Kalevan kansoille. Sitten mikä liittyy myös Kalevan poikiin on, että siellä on, sanotaan, että siellä on asunut jättiläisiä. Ja tämä on niin kuin sellainen mielenkiintoinen juttu siinä mielessä, että se ei ole vaan niin kuin jotain suomalaisia taruja, vaan siis kaikki skandinaaviset tarut kertoo jotuneista. Suomessa nyt kutsuttiin jotuleiksi. Venäjällä kerrotaan meteliläisistä sen takia, että ne piti metsässä kovaa meteliä. Silläkin saattaa olla ihan rationaalinen selitys, mutta selkeästi jättiläisiä. Ja yksi suomalainen tutkija, Spins-niminen tutkija 1800-luvulla väitti löytäneensä tuolta Laatuvan-Karjalasta jättiläisen luita, hautalöytö. Ja sitten 3 islamilaista kauppamiestä, joku niistä saattaa olla saarnaajakin tai uskon lähettiläs, niin kertoi tarinoita Suomessa asuvista jättiläisistä. Yksi ryhmä kävi jopa sit paikan päällä. Kertomuskuva, miten ne meni kiitos Kainuun, niin kuin Kainuun vuorille. Vuori on vähän erinäköinen siellä kuin jossain Keski-Euroopassa. Mutta joka tapauksessa, että ne tarinat on levinnyt niin pitkälle, että nämä islamilaiset matkakertomusten kirjoittajatkin ties suomalaisista jättiläisistä. Tänä päivänähän se kuulostaa joltain tarulta tai sadulta, että puhutaan jättiläisiltä. Niin, mutta jos voi miettiä sitä, että minkä takia muinaiset eläimet oli jättiläismäisiä. Sieltä, mistä Finnin geenikin on lähtöisin, eli siellä, missä oli mammutteja ja luolaleijonia ja jättiläisbiisoneja ja jättiläisnyskihänkiä, jotka oli valtavan kokoisia verrattuna nykyisiin. Niin, miksi ihmiset olisi ollut kanssa isompia? Silloin on tietysti saattanut olla niin, että maapallon pyörimisnopeus on toinen, on paljon pienempi, jolloin se tarkoittaa sitä, että paljon isompi, se tarkoittaa sitä, että kaikki on painanut paljon vähemmän, ne on voinutkin kasvaa isommat. Mutta silloin se on niinku tämmöinen anekdootti. Mutta joka tapauksessa tarina kertoo jättiläisistä. No nyt sitten konkreettinen juttu, mikä ei ole pelkästään tarinaa, on se, että jos otetaan maailman historian 10 pisintä ihmistä, tunnettua ihmistä. Robert Wadlow. Joo, on Woodlow vai mikä se oli? Wadlow. En tiedä äänetäänkö noin, mutta Robert Wadlow on käsittääkseni maailman historian pisin ihminen. Joo, mä en muista ehkä nimen väärin, mutta joka tapauksessa hän on historian pisin ihminen, mutta häneen liittyy se, että hän oli lähes invalidisen pituutensa takia. Mutta hän on yksi niistä 10. Mutta 10 ihmisestä 5 on elänyt Euroopassa ja näistä 5 3 on Paltamosta, Suomesta, joka on vanhalla Peelandin maan. Myöskin suomalaisessa mytologiassa esiintyy usein Paltamo. Väinö Myllyrinne, sitten oli Kajanussa, sitten oli Moilanen, vai mikä hän muutti Yhdysvaltoihin. Kaikki ne 2,5 metriä. Ja se, mikä niitä poikkeaa näistä muista jättikokoisista, on se, että ne oli täysin liikuntakykyisiä. Ne kuoli sitten loppujen lopuksi suuren kokonsa aiheuttamaan, muistaakseni Myllyrinne kuoli diabetekseen ja tämmöistä, mutta ne oli siis ihan täysin fyysisesti niin kuin kovakuntoisia kavereita. Ja ne ei ole ainoat. Et sitten kun esimerkiksi tuon Robert Kajanuksen, joka oli
sit esiintyi sirkuksissa Hollannissa, niin kun hän kuoli, niin hänen siskonsa meni hakemaan hänen omaisuutensa, missä sisko oli 2,20 pitkä. Mä oon nähnyt jonkun Ruotsin armeijan miehistöluettelon Itä-Suomen jostain ryhmästä, siellä oli myös yksi sotilas, joka oli 2,20 pitkä. Ja tänä päivänä Suomen pisin ihminen on 2,18. 1600-luvulla jo joku kirkkoherra kirjoitti, että Paltamossa asuu poikkeuksellisen suurta ja rotevaa väkeä. Et se on niin kuin ollut niin kuin pitkään niin kuin tunnettu paikka. Jonkinnäköinen niin kuin geenimutaatio. Ja tietenkin sitten pitää mainita tässä yhteydessä yksi erittäin tunnettu ja arvostettu NBA-pelaaja Lauri Markkanen, joka on 2 metriä 13 senttiä. Eli ihan sitä pisintä luokkaa, mitä sieltä löytyy. Kyllä. Ja kyllä 2,5 metriä on ihan käsittämättömän iso kaveri. No todella. Että häntä voi niin kuin kutsua jättiläiseen. Me ei tiedetä, että menneisyys voi olla vieläkin isompi. Aivan. Mutta kun niistä ei ole niin kuin... Niin, koska siis nyt pitää muistaa se, että jos puhutaan jättiläisistä, niin ei kannata mennä niihin tarujen jättiläisiin, jotka saattaa olla 10-metrisiä, vaan se, että jos puhutaan jättiläistä verrattuna sen ajan muihin ihmisiin, niin jos jotkut on olleet tosiaan 2,5-metrisiä, niin kyllähän ne todellakin jättiläisiltä näyttää. Kyllä. Siis muinaisissa aikoina, niin kuin mä sanoin, että silloin kun dinosaurukset on elänyt, niin miksei ihmiset olisi ollut isoja silloin? Samasta syystä, koska ei dinosaurus pystyisi elämään nykyaikana, koska se ei ole rakenteellisesti mahdollista. Luustot ja nivelet ei kestäisi sitä painoa. Mutta jos on ollut maan pyörimisnopeuden takia esimerkiksi pienempi gravitaatio, niin silloin on pystynyt kasvamaan isommaksi. Silloin varmaan ihmisetkin on kasvanut. Mutta se on toinen juttu, että joilla tapauksessa on voinut olla näitäkin kavereita isompia, mutta kun ei ole kirjanpitoa aiheesta. Mutta sitten vielä se niin kuin Kalevalasta, että mikä on niin kuin suomalaisten niin kuin uskonto ollut. Ja niin kuin meidän historian kertomus tekee meistä vähän niin kuin metsäläisiä siinä mielessä, että väitetään, että meillä on ollut karhukultti. Että me jotenkin ollaan palvottu karhuja. No, se ei pidä paikkansa. Se on sen verran totuudensiementä, että karhuriitti on ollut tärkeä. Koska karhu on hengenvaarallinen eläin, varsinkin jos se nuolella ja keihällä sitä metsästä. Niin se on varmaan ollut tämmöinen miehuuskoejuttu. Ja sitten on niin paljon niin kuin Skandinaviassa enemmänkin niin kalliomaalauksia niistä metsästysretkistä. Ja karhupeijaiset, se on rakennettu jo siis tuhansia vuosia sitten rakennettiin niin kuin esimerkiksi lusikka- ja snapsilasin yhdistelmä, jotka oli tapahtumakohtaisia. Siellä kaiverrettiin kuvat, jotka kuvastaa just sitä jahtia ja niin edespäin. Se on ollut niin kuin tärkeä kultti, mutta ei missään nimessä se ollut uskontoa. Enemmänkin hirviä on saatettu palvoa, koska jokaisen ison veneen nokassa, jotka oli muuten yllättävän isoja alukset, niin siellä oli hirven pää. Mutta sekään ei ollut niin semmoinen niin sanottu jumala. Kun Skandinaviassa palvottiin Thoria, niin Suomessa vastaava oli ukko, joka tulee ukkosesta. Mutta ukko ei ollut Suomessa nimenomaan, se oli skandinavisissa kulttuureissa oli jumala, mutta Suomessa se oli vain vanha arvostettu mies. Niin kuin se sanan merkitys nykyisinkin on, että ukko on vanha mies. Koska Suomessa arvostettiin vanhoja ihmisiä niiden viisauden takia, niin se oli sitten heille niin kuin kuvasti sitten semmoista tapausta. Väinämöinen oli myöskin, tulkittiin jumalaksi, mutta todellisuudessa Väinämöinen oli nyt vähän niin kuin Suomen Apollo tai Orfeus, että hän oli niin kuin tulenluoja ja loi asioita laulamalla. Mikä sun käsitys on siitä, että kuinka paljon Kalevalan tarut on prosentuaalisesti perustuu muuhun kuin mielikuvitukseen ja fiktioon, että kuinka paljon siellä on faktaa, koska se, niin kuin sanoit, niin
Elias Lönnrot keräsi näitä tietoja itse, ne taas tietenkin liittyy perinnetietoon, jota on jatkettu sukupolvelta toiselle laulujen ja runojen ja tarinoiden kautta, niin kuinka paljon siellä on faktaa prosentuaalisesti Kalevalassa? No, siis mä luulen, että kaikki tarinat perustuu tosiasioihin. Et esimerkiksi muuten sitä ajanmäärityksestä, niin yksi on semmoinen, että Kalevalassa on paljon kertomuksia maanjäristyksestä. Ja on eri tasoisia maanjäristyksiä, mutta on myöskin semmoisia, jotka halkaisee kallioita. Ja se maanjäristyskeskus Suomessa, se aktiivisin keskus on nimenomaan niillä alueilla. Ehkä enemmän tuolla Vienanmerellä, mutta kuitenkin, että siellä alueella. Ja siellä on kallioita, joissa on täytynyt olla niin kuin luokkaa 7 olevia, lähes 7 Richteriasteikolla olevia maanjäristyksiä, jotta ne kalliot halkee sillä tavalla, kun ne on haljennut. Ja tämmöisestä kerrotaan Kalevalasta. Niitä tapahtuu noin 3000 vuoden välein. Niin sekin antaa sitä skaala-asteikkoa, kun viimeisin oli 1500 luvulla, 1542 oli viimeisen suurin, mutta ei niin suuri maanjäristys. Niin me puhutaan kuitenkin tuhansista vuosista taaksepäin, että on ollut semmoisia, mitä siellä kerrotaan. Ja niitä on oikeasti tapahtunut. Siitä tullaan tavallaan myöskin Kalevalan yllättäviin totuudenperäisiin taustoihin. Et kun se Suomen alkuuskonto, niin meidän Jumalan nimi on ollut Jumala. Ja se on kaikilla suomensukuisilla kielillä on lähes identtinen. Saamenkielessä niissä näkee, että se on sama sana, mutta se kieli on niin erilainen, että sitten on vähän eri murteissa eri versiot. Mutta kaikissa suomensukuisissa se on joko Jumala tai Jumala. Ja se tarkoittaa kosmoksen Jumalaa, siis taivaankannen takojaa, siis viittaa että on ihan selkeästi monoteistinen uskonto. Se ei ole peräisin mistään Raamatun maisemista tai Sumerin mailta, vaan se on lähtöisin tosi kaukaa. Ja nyt tähän liittyy sitten Sampokin tavallaan, että on 2 semmoista käsitettä, jotka on ollut vähän mysteerejä. Yksi on kutsuttu maailmanpylväs. Ja on tavallaan rationalisoitu niin, että maailmanpylväs pitää taivasta ilmassa. Mutta ihmiset ei ollut tyhmiä. Ja on olemassa tuolla Mortvan kielessä, Mortvan kielessä, joka on se suomensukuinen kieli, niin se on semmoinen hassu sana kuin petkele. Petkele on tavallaan mortteli. Mortteli on se, millä jauhetaan asioita, mutta petkeleen muoto on semmoinen puusta tehty, mutta semmoinen vaasin näköinen, mikä aukeaa ylöspäin. Ja sitten siinä on tämmöinen tämmöinen jauhin kuitenkin, jossa on siitä puuvarsi. Että jos se seisoo pöydällä ja se puuvarsi on siellä, niin se puuvarsi on tietysti pikkusen kenossa, kun se nojaa siihen reunaan. Ja tämä tarkoitti siinä kielessä taivaan akselia. Ja se viittaa, esimerkiksi tällä hetkellä viittaisi pohjantähteen. Mutta se tarkoittaa myöskin sitä, että maan akseli on pikkusen sivussa, eli maa huojuu, josta syntyy sitten niin kutsuttu suuri vuosi, joka on 26 000 vuotta. 2000 vuoden välein vedetään, esimerkiksi me ollaan nyt tulossa kalojen aikaan, että näitä noin 2000 vuoden mittaisia jaksoja, on vähän yli 2000 vuoden mittaisia jaksoja, niin ne syntyy nimenomaan tästä maan huojumisesta. Jollain tavalla siihen
käsitteeseen maailmanpylväästä on niin kuin sisällytty tämä tieto. Että jostain ne on saanut sen, ja se on kulkenut kansanperinteessä, koska eihän ihmisillä ole semmoista rationaalista tieteellistä kykyä selittää sitä asiaa. Aivan. Niin asiat kerrotaan symbolien kautta. Ja tästä tulee sitten, mikä se sampo on. Ja sampo on niin kuin tosi mielenkiintoinen. Koska niin kuin sampo monta kertaa sotketaan siihen maailmanpylvääseen, mutta liittyy, koska sen toinen nimi on kirjokansi, mikä tarkoittaa taivaankantta. Eli se viittaa oikeasti konkreettiseen avaruuteen. Ja mistä se sana tulee, niin Mongoliassa on semmoinen sana kuin sambo, siis verta sambo. Meillä se on sampo. Tiibetissä se on sambu. Ja Tiibetissä tiedetään, että se tarkoittaa elämänpuuta. Venäjän kielessä on semmoinen kuin sambo, joka tarkoittaa itse Jumalaa. Mutta se, että mitä se elämänpuu tarkoittaa, niin vasta nyt niin kun ollaan pystytty niin kun tieteellisesti käsittämään, että mitä tarkoittaa elämänpuu. Ja se johtuu siitä, että tämmöisessä ihan uusissa tieteenaloissa kuin heliobiologia, helioastrologia, heliopsykologia, niin on löydetty yhteyksiä niin kuin esimerkiksi auringon aktiivisuuden, aurinkotuulien ja kosmisen säteilyn vaikutuksesta esimerkiksi ihmisten käyttäytymisessä, sotien syntyyn, vallankumouksiin ja ihmisten fyysiseen terveyteen. Ja sitten on paljon semmoisia aivan mystisiä juttuja, että miten niin kuin ikään kuin näyttää siltä, että aurinko tietää etukäteen, että mitä maailmassa tulee tapahtumaan. Siis, tämä on niin kuin ihan oma aiheensa, mutta joka tapauksessa sitä kutsutaan näissä tieteissä niin elämänpuuksi. Ja sampo, mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä elämänpuuta. Ja se allegorisesti se kerrotaankin niin kuin Kalevalassa. Esimerkiksi se, että joissain niin kuin Sammon ryöstötarinoissa, niin se ryöstötarina kertookin siitä, miten ryöstetäänkin Pohjan-Akan turkisvarastot esimerkiksi. Tai ei itse asiassa turkis, vaan lihavarastot. Ja tämä on se, mitä tapahtuu niin kuin sen elämänpuun takia, että välillä niin kuin ne sadot menee yksinkertaisesti. Tulee pitkiä kuivia jaksoja, tulee kylmiä muita jaksoja, jotka aiheuttaa nälänhädän esimerkiksi. Mutta se, että se voi lähteä selittämään sen ajan ihmiselle rationaalisesti, että mistä kaikista, kun tämänkään päivän ihminen ei oikein ymmärrä juttuja. Niin sen takia on kerrottu vain tarujen kautta. Mm-hmm. Ja siitä syntyy se rikkaus, mikä niin kuin Kalevalassa on, että ne jutut on totta, mutta sen totuuden löytäminen sen takaa ei ole kovin helppoa. Mutta niitä antaa niin kuin mielikuvituksen toimia. Kuka on sitten alun perin ollut niin viisas, että on sen tiedon saanut ja mistä se on saatu ja miten se sitten on muunnettu tarinoiden muotoon, koska ihmiset eivät olisi sitä ymmärtäneet muuten, niin kuin äsken juuri sanoit, niin kuka on ollut se alulle paneva voima? No se on yksi selitys. Siis se on ihan sama selitys kuin mitä sumerikertomukset, mitä egyptiläiset ylipapit kertoo ja mitä kiinalaiset, niin kuin esimerkiksi kiinalaiset nämä niin sanotut viisaat miehet ja mitä Intian taruissa kerrotaan. Kaikki tieto on annettu valmiina. Eli siis maapallolla on elänyt kauemmin kuin ihmiset täällä on elänyt muita entiteettejä, jotka on muualta tulleet. Siis, ja itse asiassa mekin ollaan muualta tulleita, koska ihminen on aivan liian, tai siis kaikki elämä on liian monimutkaista. Siis geenien syntyminen on aivan liian vaativa prosessi, että se sattui sattumalta, vaan niin kuin universumin ikä ei riitä siihen. Ottamatta kantaa siihen, että mistä se tieto tulee, niin ei musta se ole yhtään ihmeellistä, että joku tämmöinen vanha kulttuuri, että sitä opastetaan eteenpäin Niin. antamalla sitä tietoa. Nämä kaikki
asiat vähän tiedon luominen tyhjästä on mahdotonta, jos ei sulla ole niin kuin, ja vaikka sulla olisi välineet, niin kuin meillä esimerkiksi voisi olla välineet tutkia avaruuden toimintaa, niin ei se sitä tarkoita, että siitä olisi mitään hyötyä ilman, että meillä on joku haju, mitä me etsitään. Aivan. Et kun Kalevalasta tässä muutama sana sanottu, niin me puhutaan tosiaan muutaman 1000 vuoden jaksosta, milloin Kalevala on vaikuttanut. Ja tähän liittyy nyt sitten tämä Suomen rooli monen, voisi sanoa, että niin kuin koko Euroopan vallan taustalla. Mikä on täysin niin kuin villi ajatus, siis se kuulostaa ihan crazyltä, mutta ei ole edes suomalaisten keksimä juttu. Nimittäin semmoinen islantilainen saaga, joka kertoo Kainuun kuninkaasta, Funthrotr nimisestä kuninkaasta, joka suomalaisessa tarinassa on se Kaleva, ikiturso, jos käytetään semmoista nimeä. Ja nyt kun näillä on tämmöiset erikoiset nimet, tämähän on siis islantilaisten antama nimi, että sitä nimeä ei varmaan Suomessa käytetty, mutta esimerkiksi nämä Kalevan poikien nimet, niin kuin Väinämöinen, Lemminkäinen ja Joukahainen, niin niihin liittyy joku tämmöinen vaan niin paikallinen leima. Väinämöisen nimi esimerkiksi tulee luultavasti siitä, että Kalevan mailla oli semmoinen kuin Väinölän seutu, missä oli Väinämäen vuori. Siihen liittyvä niin kuin kylä. Ilmeisesti se nimi on yksinkertaisesti vain otettu siitä. Sitä ei ole olemaskaan ollut pitkä aikaa sitten millään vanhalla kartallakaan, mutta tarinat kertoo, että tämmöinen on ollut. Niin sitten kun näitä tarinoita on ruvettu kertoa, niin täytyyhän se joku nimi olla. Niin sitten on otettu joku tuttu nimi. Ja niin kuin esimerkiksi Pohjanakkaa kutsutaan louhiksi. Ja louhi on vähän pohjoiseen Vienanmeren rannalla oleva kylä. Mutta ei se tarkoita sitä, että se oikeasti Pohjanakka olisi ollut siellä. Mutta nämä nimet ei olekaan tässä niinku ne oleelliset jutut. Mutta Funthrotr on niinku se Kaleva, ja Kalevalla on sitten niinku poikia, josta Väinämöinen on yksi ja Lemminkäinen on toinen ja Joukahainen. Mutta niin kuin sä sanoit, tuossa joku väittäneen, niin Kalevan jälkeläisiä, jotka oli kaikki Kainuun kuninkaita. Ja tämä on nyt se islantilainen saaga. Niin islantilaisten saakojen mukaanhan siellä mainitaan ainakin, että on vähintään 30 kuningasta ollut Suomessa. Joo, mä voin laittaa tähän liitteeksi siitä sukupuuni, joka niin kuin näyttää nämä kaikki. Ja mä löysin tämän tiedon ensimmäistä kertaa Skotlannista. Sen takia, että tässä Funthrotrin jälkeläisistä on syntynyt Ruotsin kuningas linja, sitten on syntynyt Norjan kuningaslinja ja sitten myöskin Skotlannin kuningaslinja ja sitä kautta ja Rollo, joka oli Normandian hallitsija ja tietysti sitten niin Skotlannin kautta myös Englannin kuninkaat. Siis. Wilhelm Valloittaja muun muassa, niin, joka on Rollon jälkeläinen. Joo, Stuart sun loppuun asti, niin ne oli Skotlannin taas niin kuin sukua kaikki. Mä ajattelin, en mä osta näitä tarinoita suoralta kädeltä. Tämä on niin kuin saaga, mutta se on mielenkiintoinen saaga siinä mielessä, että se ei ole suomalaisten keksi. Mutta me löydetään sitten taas niin kuin meidän Kalevala-tarusta niitä oikeita nimiä, jotka vastaa niitä henkilöitä, mitkä tässä tarinassa on. Ja me tiedetään, että
että Kalevala on itse asiassa oikeasti aika mystinen tarina. Siihen liittyy paljon juttuja. Ja nyt tämän voi niin kuin miettiä, niin kuin asettaa semmoiseksi, että saapa nähdä, että no joo jutuksi. Mutta on olemassa yksi geeni suomalaisesta sukupuussa, joka on niin kuin suomalaisen geenin jatkumo. Jos mä muistan oikein, haploryhmä Q1713, niin sen jälkeläiset on Suomessa, Skandinaviassa ja Skotlannissa. Niin ei sekään niin kuin todista, että kaikki tämä on nyt totta sen takia, mutta on olemassa oikeasti geeni, joka viittaa näihin kaikkiin paikkoihin, joista tämä saaga kertoo. Eli kaikista tästä kuningasalueesta. Joka lähtee siitä suomalaisesta kuninkaasta. Niin suomalaisesta kuninkaasta lähtöisin oleva, siis Kainuun kuninkasta. Niin. Se Q1713, niin se on syntynyt se geeni noin 2800 vuotta sitten, eli 800 ennen ajanlaskun alkuun, mikä sopii myöskin tähän tarinaan. Et se on arviot siitä, että koska tämä kyseinen Kaleva on ollut Kainuun kuningas, niin se sopii siihen erittäin hyvin. Ja tämän valossa, jos ymmärsitte, rakkaat katsojat, niin tämän saakoihin perustuvan tiedon valossa Ruotsin ja Norjan ja Skotlannin ja Britannian kuningaslinjat ovat lähtöisin Suomesta. Joo, kyllä. Ja sitten että vielä tähän lisäksi, ja sitten siellä on tosiaan, kun siellä on niin kuin Englannin linja, sitten on Normandia, niin sitten vielä kaiken lisäksi tiedetään, että Venäjän perustaja Ruurik Kyllä. on sama Finnikielinen. Mun käsityksen mukaan niin kun, vahvin tieto Ruurikin taustoista, Venäjän perustaja Ruurikin taustoista on se, että Ruurik on ollut suomalainen tosiaan. Joo, siis Suomen geenistä. Tässä on muuten semmoinenkin juttu, mikä viikingeistä ja niin kuin usein kertomatta on se, että ei viikingit ollut välttämättä pelkästään ruotsalaisia ja norjalaisia, vaan viikingit oli seikkailijoita. Ne otti matkustajia muualtakin. Se on varmasti ollut ihan siis niin kuin Suomen maaperältä lähtöisin olevia tyyppejä, joka Ruurik on saattanut olla tämmöinen. Ja sitten hänestä on tullut viikinki, koska hän on reissannut niiden kanssa. Ja tämä tieto on myöskin venäläisten tutkimaa, että venäläiset hyvin tietää, eikä yritä peittääkään sitä, että Ruurik oli finnikkien omaava. Ja sitä paitsi venäläiset on äärimmäisen ylpeitä, jos niillä on finkeeni. Kyllä, ja sitten myös Ruurikin kautta tietenkin tulee Romanovin suku, tsaarisuku, joka sekin tämän perusteella sekin on Suomesta lähtöisin. Ja jos tässä yhteydessä voit lyhyesti mainita ja myöhemmin kronologisesti siihen sitten palata, niin tosiaan se tieto on tullut ei pelkästään se, että Ruotsin ja Norjan ja Skotlannin ja Britannian ja Normandian ja Venäjän hallitsijasuvut on lähtöisin tästä suomalaisesta kuninkaasta, niin myös sen lisäksi, että ihan Ruotsi ja Norja ja Tanska ja monet muutkin maat on perustettu suomalaisvoimin. Pitääkö se paikkansa? No ei nyt välttämättä. Siis, en voi sanoa, että suomalaiset lähti ja perusti Ruotsin. Että ei se ihan silleen mene, mutta Suomen sukuiset on vaikuttanut näiden kaikkien niin kuin syntyyn, ja Tanskassa on kuulemma puhuttu suomea vielä taannoin monilla alueilla. Näin olen kuullut. Joo, mä en tiedä tosta. En tiedä, pitääkö se paikkaansa. Mutta monet paikan nimet Ruotsissa, Pohjois-Ruotsissa ja Norjassa on suomalaisperäisiä ja ihan suomalaisiakin. Mä näin sen itse, kun oltiin yhden
kaverini kanssa Norjassa viime kesänä vuorilla, niin siellä oli ihan suomalaisia paikan nimiä Pohjois-Norjassa ja Pohjois-Ruotsissa. Joo, varmasti on. Ja onhan Ruotsissa vieläkin sellaisia alueita, mitkä on, niin kuin, on tosi, että ne ei ole vain Suomesta tai Ruotsiin muuttaneita, vaan on niin kuin suomenkielisiä alueita, on niin kuin sellaisia jänniä pieniä plänttejä Ruotsissa, että missä niin kuin Suomi on ollut, ainakin ollut niin kuin alkuperäiskieli joskus sitten. Mutta se on kyllä, siis nämä on semmoisia, näitä on niin kuin äärimmäisen vaikea tieteen hyväksyä, koska nämä on niin villejä juttuja, vaikka se on kuin totta. Ja ne poikkeaa niin paljon kaikesta siitä, mitä me ollaan kuvitellut. Nyt esimerkiksi tuon Robert de Brucein geeniä on tutkittu, mutta se tehtiin niin, että otettiin, koska ei ole mitään suoraan näytetty, niin otettiin joku sukulainen, joka oletettiin olevan läheinen. Ja sitten tehtiin siitä johtopäätös, että se oli Brucein geeni, mutta se on minusta aika niin kuin, aika hataralla pohjalla lähtee niin kuin tuolta pohjalta, jos ei oikeasti on sitä näytettä olemassa. Mutta kyllähän se pystyy tarkistamaan monien hänen jälkeläistensä kautta sen, koska niitä on kuitenkin olemassa paljon. Jälkeläisiä on, joo, kyllä. Mutta mä en niin kuin näe henkilökohtaisesti tätä asiaa silleen, että mä niin kuin nostaisin Suomeen jotenkin muiden yläpuolelle. Enemmänkin niin kuin tärkeintä on se, että me saadaan se paikka ihmiskunnan historiassa, mikä meille kuuluu. Juuri näin. Että suomalaiset voi olla oikeasti ylpeitä omasta taustastaan ja erilaisuudestaan. Me ollaan hyvin erilaisia. Että jos vertaa meitä eurooppalaisia, nythän tietysti me yritetään kovasti niin kuin integroida Eurooppaan, että meistä tulisi epämääräisiä eurooppalaisia sen sijaan, että me ollaan suomalaisia. Samalla tavalla kuin mun mielestä kaikkien kansojen pitää saada olla sitä, mitä ne alun perin on ollut. Ja sitten niin yhteistyö on se, mikä on tärkeintä. Mutta me ollaan kadottamassa se kulttuuri, ikävä kyllä, joka niin kuin on ollut todella vanha ja arvokas. Sitä pitäisi tutkia meidän kaikkien enemmän meidän esi-isien tekoja ja historiaa ja back to the nature muutenkin, siis löytää sieltä luonnosta sitä luontoyhteyttä, joka on se ihmisen todellinen rauhan tyyssiä. Että kokeilkaa, kun mennään luontoon, niin se uudistaa ihmismieltä ihan sielun tasolla. Että jos ihmiset elää tuolla kiireen keskellä ruuhka-aikana autoillaan jonottaessa ja kiirettä töissä ja kiirettä kotona ja asutaan kaupungeissa ja unohdetaan se, mikä on oikeasti se meidän lähtökohta, että me ollaan eletty siellä luonnossa. Se palauttaa saman tien. Kokeilkaa, menkää jonnekin luontopolulle, kävelkää metsässä, niin se avaa ihan erilaisia näkemyksiä tai jopa puun halaaminen, joka kuulostaa hullulta, mutta siinäkin on joku semmoinen maaginen fiilis. Ne puut on ollut siinä aika kauan ja nähneet aika paljon ja vaikka se kuulostaa joltain niin kuin epämääräiseltä hippimeiningiltä, niin se on oikeasti vaan muutaman kerran kokeillut ja vähän oudoltahan se tietysti tuntuu alun perin ja ajatella, että onkohan täällä nyt ketään, ettei kukaan huomaa. Mutta sitten kun siihen menee ja vaikka nojaa sitä vasten tai ihan halaa tai ihan vaan selkeästä vasten tai muuten, niin, ja rauhoittuu siinä, niin sitä on vaikea niin kuin sillä lailla kuvailla, että mistä muualta semmoisen fiiliksen saa, muuten kuin sieltä luonnon keskeltä muutenkin. Meillä on annettu todella superkaunis maailma, miten se ikinä onkaan alkunsa saanut. Se ei ole tämän jakson aihe, mutta se, että kuinka paljon me voidaan sieltä saada. Kaikki on valinnoista kiinni. Ja myös se on valinnoista kiinni, että ei pidetä kynttilää vakan alla. Ja suomalaisten todellinen merkitys maailman historialle, jos sä sanoisit sen
se pitää tuoda julki. Jos sä sanoisit sun oman mielipiteen lyhyesti minuutissa, mikä on suomalaisten todellinen merkitys erityisesti Euroopalle ja sen lähialueille, niin semmoinen, joka voidaan faktoin perustaa. Mun mielestä sä puhuit just siitä aiheesta, että siis suomalaisen suhde luontoon on poikkeuksellinen. Vielä ei ole pitkääkään aikaa siitä, kun suurin piirtein kaikilla kaupunkilaisilla oli joku kesämökkipaikka. Ja se oli todella tärkeä. Ja se on semmoinen geeniperintö, mikä meillä on, että me oikeasti halutaan sinne luontoon. Ja siihen liittyy sitten myöskin meidän kansanluonne, koska luonto vaikuttaa ihmisiin. Siis se tekee meistä lähtökohtaisesti rauhantahtoisia, toisin kuin nyt tuntuu siltä, että kaikki sotahullut on päässyt vauhtiin, mutta se metsä tekee meistä rauhantahtoisia, tekee myöskin sitkeitä. Kaikki tämä on niin kuin, mä uskaltaisin väittää, että se on meidän geenin muistissa ja kulkenut, koska me ei olla urbanisoitunut vasta kuin ihan ehkä viime vuosina, mutta silti monilla on vielä jäljellä semmoinen niin kuin yhteys. Ja mä luulen, että sitä kautta siis me tuodaan tähän maailmaan joku tärkeä elementti. Ehdottomasti, mutta mä ajattelin lähinnä sitä, kun mä olen kuullut väitteitä tästä, että suomalaiset on ollut tosiaan vaikuttamassa joidenkin maiden ihan perustamiseen ja sitten niiden kieleen niin Euroopassa kuin sitten sen ulkopuolella, jopa Egyptiin ja latinan kieleen ja muuhun tämmöistä, niin onko näissä mitään perää vai onko se vaan jonkun huuhaa tarinoita? No siis se sumerikielen yhteydessä, ja onko se nyt Parpola vai Parpola se tutkijan nimi, että hänen tutkimuksensa siitä, että suomen ja sumerikielellä on yhteys ja sumerikielihän oli niin kuin alkukieli. Sillä tavalla ollaan voitu vaikuttaa monen mutkan kautta sitten myöskin muihin kieliin. Latinan kieli on jostain syystä, niin kuin silloin, mä en tiedä mikä se yhteys on, mutta esimerkiksi Suomessahan toimi, en tiedä toimiiko vielä, mutta maailman ainut latinankielinen radioasema, että siellä niin kuin luettiin kaikki oli latinaksi, jopa niin kuin uudet termit kaikki muutettiin latinan kielelle, että puhuttiin jostain ydinteknologiasta, niin silläkin oli latinankielinen nimi. Et joku yhteys, ja suomalaisen latinan kieli on helppo jostain syystä, siinä on jotain niin kuin samankaltaisuutta, mutta en mä osaa suoraan kädet yhdistää sitä. Ja muuten, jos katsotaan suomen kielihän poikkeaa valtavasti siis muusta Euroopan kaikista kieliryhmistä. Se, mitä joku unkarin kielen yhteys on, niin se tulee sieltä alkujuurilta, että myöskin Unkarin on tullut vaikutteita sieltä Siperiasta, mutta emme ihan suoraan yhteistä, mutta kun ollaan kuviteltu sellaista. Yksi sellainen yhteys ainakin, mikä tulee heti mieleen, on, korjaa jos olen väärässä, mutta siis suomen kielihän on sinänsä, vaikka moni ajattelee, että se olisi niin kuin vaikea oppia, niin toisaalta se lausutaan niin kuin se kirjoitetaan, niin kuin myös latina. Joo, juuri niin. Siinä ei tarvitse miettiä niin kuin esimerkiksi Englannissa, jossa ei ole skandeja, eli näitä ääkkösiä ja öykkösiä, niin siitä huolimatta joissakin sanoissa englanniksi kun puhutaan, niin se lausutaan niin kuin, että se kuulostaa, että siinä olisi ää tai ö, vaikka heillä ei ole niitä kirjaimia edes olemassa niiden näppäimistöissä ja muissa. Eli ne on vaan täällä Skandinaviassa ja sitten joissakin muissa
paikoissa harvakselta, niin kuin Turkissa esimerkiksi. Mutta esimerkiksi Motley Crue, siinähän se on vaikka niin kuin on jenkkibändi kyseessä, ja siellä ei ääkkösiä, öökkösiä ole. Miten ne lausuu sen nyt? No ainakin mä olen aina lausunut Mötley Crüe, mutta mä en tiedä sitten, pitäisi oikein katsoa, että miten ne sitten itse sen lausuu. Niin, koska mä oon kuvitellut aina, että se on Mötley. Niin. Joo, mutta se voihan se olla, että se on Motley Crue siellä sitten, mutta se joka tapauksessa siellä on ne öön pisteet. Mutta se, että siis monet kielethän on, jos puhutaan germaanisesta kieliperheestä, johon englanti ja skandinaaviset kielet ja Italia ja Espanja ja Ranska ja Saksa kuuluu, niin totta kai se on helpompaa oppia sitten, jos joku osaa jonkun kielen, vaikka englannin hyvin, tai ruotsalaisille, kun osaavat oman kielensä tietenkin hyvin, niin oppia englantia ja muita kieliä, koska niissä on niin paljon yhtäläisyyksiä, samankaltaisuuksia. Suomen kieli taas on täysin uniikki, josta pitää olla ylpeä. Suomen kieli on erittäin kaunis kieli. Jotkut juntit saattaa sanoa, että se olisi ruma kieli, mutta ei se ole. Kuunnelkaa, kun me puhumme suomea. Se ei ole ollenkaan ruma, se on erittäin kaunista ja se riippuu, miten sen sanoo ja ääntää ja missä se tunne siellä mukana on. Niin kuin sanottu, se lausutaan, kuten se kirjoitetaan, niin kuin latinan kieli. Joten mä haluaisin kuitenkin vahvistusta tähän, että koko tämän jakson ydin on se, että miten suomalaiset on oikeasti se historia, mikä on lakaistu sinne maton alle valloittajien ja tässä tapauksessa ainakin ruotsalaisten toimesta. Koska voittajat kirjoittaa historiaa, niin he nyt silloin halua kertoa sitä, että hei, tämä maa on ollut joskus, tai suomalaiset on ollut jotain todella suurta. Mä haluaisin sitä merkittävyyttä ja sitä suuruutta, koska sä nyt olet oikeastaan torpedoinut sen, että Suomesta olisi varsinaisesti alkunsa saaneet Amerikan intiaanit ja myöskin sen, että suomalaiset eivät ole olleet perustamassa nähtävästi Ruotsia tai muita Pohjoismaita, mutta vaikuttaneet totta kai siihen, ja Suomi on ollut aikaisemmin olemassa ennen kuin esimerkiksi Ruotsi. Ja täältä on tämän islantilaisen saagan mukaan myöskin suomalaisen esiaikaisen, ikiaikaisen kuninkaan bloodlineista sitten lähteneet niin Ruotsin kuin muidenkin kuningassukujen jälkeläiset tai itse kuningassuvut alun perin ja Normandiassa ja Britanniassa ja Skotlannissa. Sehän on jo todella kova juttu, että siis Suomesta on lähtöisin näin monen maan kuningassuvut islantilaissaakojen ja monien muiden tutkimusten ja väitteiden mukaan. Mutta mitä muuta ja minne muualle? Sumerista mainitsit, mutta onko jotain sellaista, että onko Suomen alue ollut jotain muuta silloin kuin se on nyt? Onko se ollut laajempi, missä niin kuin suomalaiset on asuneet ja vaikuttaneet Euroopan kartalla, mihin me ollaan totuttu nyt tänä päivänä? 800-900-luvulla, kun tänne tuli Englannin kuninkaan lähettämä, mikä sen kaverin nimi oli, oikosulku. No kuitenkin niin kuin tiedustelemaan Suomea, että mitä täällä oikein niin kuin tapahtuu, niin siihen aikaan, kun ei ollut Suomea, eikä ollut Venäjää, eikä ollut
Ruotsin valtiotakaan, oli vain viikinkejä, niin silloin, jos oltaisiin silloin vedetty Suomen rajat, niin ne olisi jatkunut pitkälle sipelle, koska Suomen sukuiset kansat, siis karjalaiset ja kainulaiset, olisi ikään kuin, edustanut paljon suurempaa aluetta kuin nyt. Ja se on niin kuin se niin sanottu todellinen Suur-Suomi, mikä on joskus ollut, koska ei ollut valtion rajoja. Entä etelään ja länteen, onko Suomi ollut semmoinen kuin nyt vai onko se todellinen Suur-Suomi ollut silloin vain itäänpäin vai myös muualla? Se on, joo, siis että Eesti ja Suomi on tavallaan ollut samaa aluetta, että kun ei ollut Eestiäkään olemassa. Me ollaan puhuttu niin samaa kieltä, että voi sanoa, että me ollaan niin kuin kuuluttu samaa. Ja siis Baltian kauttahan tuli valtavasti porukkaa, se jotka ei ollut suomenkielisiä, niin ne tuli nimenomaan Lounais-Suomen kautta ja edustaa sitten tiettyä osaa Suomen geenikartasta. Niin kyllä meillä on ollut niin kuin hyvin läheinen yhteys. Mutta se, että Suomen tyypillinen Suomen piirre on just se, että me ollaan oltu niin kuin, me ollaan haluttu eristäytyä. Ja varsinkin kun puhutaan nyt niistä saamelaisista, jotka niin kuin asutti Suomen erämaita, niin nehän kävi kauppaa, mutta muuten ne oli niin kuin tykytteli täysin omissa oloissaan. Ja Suomen asutukset esimerkiksi sijoitettiin ei koskaan rannalle, koska ne oli turvattomia. Itämerellä oli baltia ja saksalaisia merirosvoja todella paljon, jotka ryösti kaiken mitä ne niin kuin löysi. Niin sen takia suomalaiset ei asunut rantoilla ja asunut niin kuin siellä metsissä. Mutta eikö tuossa ole jonkinlainen logiikan puute tuossa ajattelussa, jos ajatellaan sitä, että ajatellaan vaikka sinua, että sä niin kuin asuisit jossain, niin kuin tietysti asutkin, mutta siis silloin, jos olisit asunut ja laittanut sun Le Chateau'n jonnekin kauas rannasta, ja sulla on iso tontti siellä, sanotaan, että sulla on satoja hehtaareja, sulla on sun kämppä on siellä jossain, sä rakennat sen turvallisuussyistä kauemmas, niin eikö se ole päinvastoin, että silloinhan ne pääsee sinne sun tontille sieltä rannasta, kun siellä ei ole mitään vartiota, ja voi tulla rauhassa kenenkään estämättä ja vallottaa sen sun paikan sieltä sitten turvallisesti ja tehdä omat strategiansa ja ryhmittäytyä sillä tavalla, että pystyy vallottamaan sen alueen. Mutta jos sulla olisi, tai jos suomalaisilla olisi ollut siihen aikaan myöskin, niin kuin skandinaaveilla, viikingeillä on ollut heti rannoista lähtien asutusalueet, niin eikö se olisi helpompi suojella silloin, että ne samalla pystyy estämään, että kukaan ei edes pääse sinne rantautumaan niistä vihollisista? Joo, meillä on käytännön kokemuksia tästä nimenomaan just viikinkiajalta. Kun mä sanon, että suomalaiset, ja tämä on ihan historiallinen fakta, että suomalaiset ei asuttanut rantoja just sen takia, että ne olisi piilossa. Niillä oli metsästys- ja kalastusmajat rannoilla, koska ne pyyti hylkeitä ja kalasti, mutta ne oli tavallaan niin kuin, niissä ei ollut mitään ryöstettävää, niissä asuttiin talvella silloin, kun hylkeet liikkuivat. Mutta Suomen ainut portti Eurooppaan oli Hiittisissä. Siellä oli kauppasatama, mutta siinä lähellä oli niin kuin nykyinen Salon kaupunki, joka oli Uskela nimeltään aikanaan. Niin Salo oli, siis siellä on 9000 vuotta vanha kulttuuri. Et ensimmäiset, niin kuin se on tosi vanha, yksi vanhimpia paikkoja Suomessa. Ja se kasvoi koko ajan viikinkiaikana, sitten tuli niin kuin viikinkien kauppapaikka. Siis todella vilkas, mutta vasta viikinkiajalla. Ennen viikinkejä, niin se kaikki kauppa tehtiin niin, että ne tuotiin sinne Hiittisten satamaan, eikä missään kartassa lukenut mitään. Tai se oli kokemustietoa, että missä Suomessa voi kulkea. Niin sinne Hiittisiin tultiin,
ei Saloon tiettävästi koskaan kohdistunut mitään ryöstöretkiä. Mutta sitten mitä niin tästä suomalaisten toiminnasta kuvaavaa on se, että vuonna 1050 viikingit teki ryöstöretken Hämeeseen. Ja se perustui siihen, että ne kävi Salon markkinoilla soopelin nahalla, joka oli siis soopeli oli äärimmäisen arvokas. Siis yksi soopelin nahka vastasi 3 hevosta ja yhtä taloa. Siis se puhuttiin niin kuin tosi arvokkaasta, Siis joka oli kuollut sukupuuttoon. Yksi soopelin nahka, vastas Niin. 3 hevosta plus yhtä taloa. Niin, käsittääkseni se oli ihan käsittämättömän arvokas. No ei tietenkään mitään kartanoa, vaan siis niin kuin torppaa. Kyllä. Ja siis, eli se oli ihan, siis se oli todella arvo. Esimerkiksi viikingit kävi sitä kauppaa, ne vei sitä itäreittiä jonnekin tuonne Mustalle merelle ja missä ne kauppaa sitten kävikään Välimerellä. Mutta osti sitä suomalaiset. Ja miten se tapahtui, niin oli niin, että Hämeessä oli salainen soopelivarasto. Itse asiassa mä luulen, että mä olen löytänyt sen varaston paikan. Se yritetään todentaa tänä kesänä, mutta joka tapauksessa oli salainen. Ja sieltä tuotiin jokia ja järviä pitkin Saloon se myytävä tavara. Ja sitten viikingit kävi sitä kauppaa. Ja sitten ne jossain vaiheessa niin kuin varmaan totesi, että niin kuin viikingit tekee, että ne käy kauppaa niin kauan aikaa, kun siinä on jotain järkeä, mutta sitten jos sä et pysty puolustautumaan, niin sinne kyllä ryöstäisi. Ja ne totesi, että helpompihan viedä, kun ne sai kuulla, että siellä on iso varasto soopelin Turkkia, niin mennään ja yhdistää koko varasto. Niinhän ne teki. Meni Kokemäenjokea Nokian seudulle, missä se varasto oli, ryösti sen ja sitten lähti poistumaan. Ja se oli tarkoitus poistua Porvoon kohdalta Suomenlahdelle. Ja siinä vaiheessa hämäläiset heimot, joiden alueella ne oli, niin ne keräsi, vaikka ne pieniä ryhmiä, ne keräsi sissipartioita ja yllättiin nämä viikingit eri kohdissa. Veti esimerkiksi ketjut kosken läpi ja tämmöisiä juttuja teki. Ja sitten viikingit, kun ne rupeaa taistelemaan, niin ne vetää alkoholia ja sieniä, ja niistä tulee ihan raivoluuvia. Niin ei se auttanut mitään, koska hämäläiset oli metsässä ja ampui niitä nuoria. Melkein kaikki kuoli. Ja sitten viimeinenkin johtaja muistaa, kuoli sitten eessä. Ne ei selvinnyt siitä. Ja se oli se suomalaisten sotimistapa. Ja suomalaiset käytti merkkitulia, siis, että kun vihollinen tuli, niin se oli melkein yhtä nopea kuin nykyiset järjestelmät. Tulet syttyi niin kuin näköetäisyydellä toisistaan, niin syttyi tosi nopeasti. Tieto kulki. Ja sitten mentiin metsiin piiloon. Koska miksi taistella paremmin varustautunutta ja harjoitellutta armeijaa vastaan, kun sä voit ampua ne nuoremman metsästä. Nimenomaan. Tämä on sitä sissisyötä. David vastaan Goliat ja David voittaa. Niin. Nyt Suomessa on yksi poikkeus ja se on karjalaiset. Karjalaiset on Suomen sukuinen kansa, joka se nykyiset karjalaiset muutti Laatokan seudulle noin 1000-luvulla. Ja ne tulee ihan samaa reittiä kuin nämä Suomen sukuiset pienit on aikaisemminkin tullut. Ja ne asettu Laatokan seudulle ja ne oli hyvinkin sotaisaa kansaa. Niin sotaisaa kansaa, että vuonna 1187 karjalaiset ryösti Tukholman edeltä Siikiltin kaupungin ja tappoi pormestarin ja varasti kaupungin portin. Ja karjalaiset viimeisin ryöstöretki Ruotsiin oli 1500-luvun puolivälissä.
ja karjalaiset seilas. Ja tämä oli jännä juttu, mikä mulle aukesi vasta. Mä näin ihan vanhan venäläisen kartan, missä oli piirretty karjalaisten venereittejä, vene- ja jokireittejä Suomessa, ja se oli hyvin epämääräinen kartta. Mutta sitten kun mä laitoin sen venäläisen kartan oikein suomalaisen kartan päälle ja kohdistin se oikein, niin yhtäkkiä ne oli täysin konkreettisia niin reitit. Ja se on käsittämätön millainen verkosto. Laatokasta sä pääset jokia ja järviä pitkin, siis 2 kohtaa Pohjanlahdelle, sä pääset Tienanmerelle ja sä pääset ihan siis lähes Lappiin saakka. Ja ne todella käytti niitä reittejä. Ja viikingit ei taistellut karjalaisia vastaan, koska ne oli oikeasti varten otettava vihollinen. Jos on löydetty jotain karjalaisten hautoja, niin se on aseita, niin ne on luultu, että ne on viikinkien hautoja, koska ne on hyvin samankaltaiset ne aseet, mutta ne on karjalaisia. Tämä on erittäin mielenkiintoista tietoa ja osittain tähän liittyen ja muuhunkin haluaisin mielipiteesi tässä seuraavasta kirjoituksesta, jonka luen teille suoraan täältä papereista, että menee oikein. Uudessa Suomessa Sami Nyman on kirjoittanut seuraavasti. Allekirjoitatko itse nämä asiat? Ennen viikinkien kulta-aikaa Suomi oli verrattain varsin vahva ja itsenäinen kansakunta. Suomalaiset olivat taitavia seppiä, täällä valmistettiin laadukkaita varusteita sotureille ja upeita koruja jalokivistä. Suomalaiset kävivät kauppaa Baltian maissa ja Keski-Euroopassa. Suomalaiset asuttivat noin 4 kertaa nykyisen kokoista aluetta, todellista Suur-Suomea. Kukaan ei ole osannut antaa hyvää syytä siihen, miksi viikingit eivät ryöstelleet ja vallanneet Suomea, joka oli niin suuri ja niin lähellä. Kuitenkin samaan aikaan viikinkien aallot pyyhkivät koko muun Euroopan ylitse. Tämän pitäisi jo alkaa soittaa kelloja. Joko suomalaiset olivat ylivertaisia sotureita, joita viikingit eivät halunneet haastaa, tai sitten suomalaiset olivat käytännössä samaa väkeä. Pohjolan saagat ja näihin päiviin säilyneet saksalaiset asiakirjat paljastavat, että ainakin 600-luvulla ja vielä vuonna 1190 pidettiin Suomea yhtenä pohjoisen kuningaskunnista. Suomalaiset eivät siis olleet takapajuinen barbaarikansa. Viikinkisaakojen mukaan 1000-luvun lopulta Suomi oli jonkinlainen keskuspaikka kaikelle Pohjolalle. Paikka, jossa Norjan ja Tanskan kuningaskuntien perustamisesta päätettiin. Saakat kertovat myös, että myöhemmin Suomesta lähti monia miehiä ja naisia hallitsemaan Norjaa, Tanskaa ja erityisesti Ruotsia. Paras lähde suomalaisiin kuninkaisiin liittyen ovat islantilaiset saakat 1100-1300-luvulta. Suomalaiset kuninkaat mainitaan niissä 30 kertaa. Suomi päätyi Ruotsin vallan alle vuonna 1249–1250 eikä 1155, kuten on väitetty. Siitä alkoi Suomen historian törkeä vääristely. Voittajat todella kirjoittavat historian. Pian kukaan ei muistanut, että Suomi oli kerran suuri ja mahtava kuningaskunta. Sen sijaan Ruotsin vaikutuksen alla opetettiin, että ennen ruotsalaisten saapumista paikalliset olivat lukutaidottomia ja yksinkertaisia barbaareita. Tässä on ollut asioita siis, joita ollaan tässä jo käsitelty, mutta vielä tähän kokonaisuuteen, mitä äsken juuri luin, niin haluaisin sun mielipiteesi. Joo, tietysti tuossa aika lavealla pensselillä Kyllä. maalattu sitä, että karjalaiset, niin kuin mä sanoin, oli todella sotaisa ja niin sotaisa, että viikingit mieluummin teki yhteistyötä kuin soti niitä vastaan. Ja niin kuin sanottu, niin karjalaiset ryösti Ruotsia useampaakin kertaa. Itse asiassa siinä vaiheessa, kun Ruotsista tuli vahva merivalta, niin ne kielsi karjalaisten purjehtimisen Pohjanlahdella joskus 1300-luvulla. Jos karjalaiset oli niin vahvoja, niin miten... Siis niin kuin
isolta osin Venäjän puolella, mutta Joo. selkeästi suomenkielinen, niin samankielinen, että jos luetaan Muinaiskarjalan tekstejä, mitä on jotain säilynyt, niin sä tunnistat heti, Mm. että tämä on niin kuin suomea, vaikka se on tosi vanhaa, koska se on sitä alkukieltä. Mutta karjalaiset on suomalaisia. Ja ruurit esimerkiksi, sen sijaan, että se olisi lähtenyt suoraan etelään, niin se ensin asettui Laatokon pohjoisrannalle nimenomaan karjalaisten seudulle. Ja oli hyvin läheisessä suhteessa niiden kanssa. Venäläiset käytti karjalaisia sotaretkillään. Esimerkiksi karjalaiset teki vuonna 1042, niin oikeasti se oli venäläisten ryöstöretki Hämeeseen, Hämeenlinnan seudulle. Niin siinä venäläiset otti kuononsa, hämäläiset upotti 2 niiden alusta. Sitten vuonna 1142, eli 100 vuotta myöhemmin, ne teki uuden retki, ja se onnistui siinä ryöstöretkissä. Mutta se, että omat heimonsa, sitten on savolaiset oli oma heimonsa, ja kainulaiset oli ihan oma, Jarmia oli Vienämeren rannalla. Ei semmoista niin Suomen valtio ei ollut, vaan oli niin suomalaisia heimoja. Kyllä. Mutta se, että Suomessa valmistettiin, Kalevalahan se kertoo, että suomalaiset tunsi metallivalmistuksen, tunsi kuparivalmistuksen ja teki ja oli taitavia seppiä, sekin pitää paikkansa. Ja myös jalokiviä valmistettiin. Ne arvokkaat korut on monta kertaa kotoisin viikingien kanssa tehdystä kaupasta. Ja nyt tähän mun löytöön siitä, että missä se turkisvarasto siellä Hämeessä oli, mikä ryöstettiin, niin ne perustuu koruihin. Mm. Seuraamalla niiden korujen jälkeen, mistä löytyy niin harvinaisia koruja, missä ei mistään muualla, niin ne paljastaa sen turkisvaraston paikan. Sä oot varsinainen Sherlock Holmes kyllä, kun tässä näin vanhoja asioita tutkit ja vihikoiran ja Sherlock Holmesin yhdistelmä Alexander Jalo, hyvät naiset ja herrat, tutkii tässä niin kuin erittäin vanhoja asioita ja löytää vielä perillekin. Niin entäs sitten tämä väitetty suomalaisten kaupankäynti ihan eri puolella Eurooppaa suuresti ja vahvasti, mitä äsken sanottiin? Mä en ihan allekirjoita sitä muuten kuin se, että Suomen tärkeimmät vientituotteet oli turkikset, koska meillä oli se luonto, jossa vielä oli kaikki tallella. Ja sitten Suomeen tuotiin sitä kaikkea muuta. Ja sitten on semmoinen mielenkiintoinen niin kuin tuohon miekkoihin liittyvä asia on se, että Ulfberg-miekkoja, joka on niin kuin tämmöinen korkean teknologian miekka, mitä parhaat viikingit käytti, niin Suomesta on löytynyt toiseksi eniten maailmassa niitä vanhoja miekkoja. Onko ne peräisin tältä viikinkien ryöstöretkeltä, onko ne kauppatavaraa, sitä ei tarina kerro, mutta ne seuraa kyllä aika tarkkaan sitä jokireittiä, mitä viikingit tuli ja mitä ne pakeni. Mutta kyllä Suomesta on käynyt vilkaskauppaa ihan varmasti tosi kauan, mutta se, että suomalaiset olisi lähtenyt niin kuin silloin joskus yli 1000 vuotta sitten Eurooppaan tekee kauppaa, niin mä en usko siihen, koska lähtökohtaisesti niitä suomalaisten tuotteita on turha raahata, koruja on helppo raahata. Ja ne mitä arvokkaat korut, kun Suomesta löytyy, niin ei ne ole kyllä käsittääkseni suomalaislähtöisiä. No miten sitten tämä äskeinen väite, jossa sanottiin, että Suomesta lähti monia miehiä ja naisia hallitsemaan
Tanskaa, Norjaa ja erityisesti Ruotsia. Aikaisemmin on jo käsitelty tässä, että on tämän väittämän mukaan nämä kuningashuoneet, jotka näissä maissa on ja muissakin, niin perustuvat suomalaiseen esi-isään, mutta onko sen jälkeenkin sitten lähtenyt Suomesta ihmisiä hallitsemaan Tanskaa, Norjaa ja erityisesti Ruotsia, niin kuin Sami Nyman sanoi? Ja mä olen yhden saagan lukenut, missä oli naivakauppa ruotsalaisen kuninkaan ja suomalaisen kuninkaan tyttären välillä ja tämmöisiä siitä, että on, mutta se, että sä menisit hallitsemaan jotain toista maata, niin kyllä sinut pitäisi kutsua sinne. Siis mä olen lukenut myöskin joistakin muista kertomuksista, että nimenomaan on kutsuttu ja ihan englantia myöten Suomesta kuninkaiksi. Voiko se pitää paikkaansa? En ole itse törmännyt tämmöiseen. En mä osaa myöntää eikä kiistää. Siinä on tietty vaara se, että me yritetään tehdä Suomesta merkittävämpi kuin se on ollut, että ei me olla hallittu koko maailmaa. Joo, ei varmasti. Mutta meillä on ollut iso merkitys. Nimenomaan, ja se iso merkitys pitäisi myöskin kertoa ihmisille ja selvittää juurta jaksain, koska kyllähän me oman paikkamme ansaitsemme tietenkin, ja se pitää ottaa sillä tavalla, että se historian kirjoituksissakin huomioidaan, niin kuin kaikki muutkin maat ovat omalla kohdallaan tehneet. Ja jos ruotsalaisilla olisi tämän kaltaista historiaa, niin he olisivat ottaneet sen jo ja markkinoineet sen maailmalle ja tuotteistaneet sen. Joo, kyllä. Meitä ei ehkä kiinnostaa. Suomalaiset sananlaskut, mä olin aikanaan ranskalaisessa firmassa töissä ja sitten ruvettiin vertaamaan ranskalaisia sananlaskuja suomalaisiin sananlaskuihin. Niin me oltiin peilikuvat. Et Ranskassa tämmöinen vaatimattomuus on niin kuin kauhistus, että sun pitää niin kuin maalata kaikesta paljon suurempaa kuin se on. Ja suomalaiset taas niin kuin, se on sanotaan, että vaatimattomuus kaunistaa. Siis näitä on ihan lukematon määrä, missä me ollaan täysin vastakkaisia. Jotenkin niin kuin suomalaisen luonteeseen kuuluu se, että ei meillä ole tarvetta kohottaa itseämme. Se riittää, että me tiedetään, miten hyviä me ollaan. Niin sitä ei tarvitse kuulla muilta. Mä sanoisin tähän näin, että semmoisella kukkopoika-asenteella Elvis, mutta nöyrästi. Se on aika hyvä. Eli siis tietää sen oman arvonsa, mutta siitä ei tarvitse sillä tavalla tehdä määräänsä enempää suurempaa numeroa, mutta ei myöskään pitää sitä kynttilää vakanalla, vaan voi olla se rebel ja voi olla se king tai queen, mutta ei sitä tarvitse tuolla välttämättä laittaa niin kuin, joka kirjoitukseen ja joka lauseeseen. Niin, joo, se pitää tehdä tyyliin. Ei missään nimessä vähätellä myöskään itseään. Mutta mä sanon, että tämä on niin kuin meidän kansan luonteessa. Meillä on semmoinen niin kuin historiallinen perimä, että meillä on tapana olla korostamatta itseämme. Mutta se ei tarkoita sitä, että me itse uskottaisiin itseämme. Mutta se on muuttumassa tietenkin, kun suomalaisten kanssakäyminen muiden kanssa on niin kuin lisääntynyt huomattavasti, niin kyllä se muuttaa kansaakin. Semmoinen asia tähän väliin Venäjästä. Muistaakseni taisi olla joku toivontähti.fi, tai mikä se oli, mistä tämä on peräisin, se ei nyt lue tässä, mutta arkeologisissa kaivauksissa on selvinnyt, että suurin osa vanhimmista löytyneistä esineistä Novgorodin alueelta on noin 850-luvulta löytyneitä suomalais-ukrilaisia esineitä. Jos olette koskaan miettinyt, että kuka on nykyisen Venäjän perustanut, tästähän siis puhuttiin jo aikaisemmin, niin vastaus voisi olla suomalainen prinssi Rurik vuonna 862.
Venäjän monarkia myöskin lasketaan alkaneeksi vuodesta 862. Tätä historiaa Venäjälläkin opetettiin vielä 1700-luvulla varsin avoimesti, mutta syystä tai toisesta asiasta ollaan oltu kovin hiljaa tämän jälkeen. Myöhemmin Venäjää hallinneet Romanovit ovat myöskin suomalaisen prinssi Rurikin dynastian perillisiä. Muistetaan myöskin se, että Pietaria perustettaessa suurin osa Pietarin alueella asuvista ihmisistä oli suomalaisia. Onko näin? Joo. Kyllä tässä on niin kuin semmoinen Rurik-tarina, niin saksalainen tutkija, jonka nimeä mä en muista, niin 1700-luvulla kutsuttiin niin puhumaan Venäjän akatemiaan, ja hän sitten kertoi Rurik-tarinaa, ja sehän ei kelvannut sitten venäläisille alkuunkaan, ja se tavallaan niin kuin unohdettiin. Neuvostoliiton aikana oli sama juttu, että koko Rurik-juttu tahdottiin unohtaa. Nyt tässä oli tämä Putinin haastattelu, toi Carlson, mikä se etunimi, joka haastatteli Putinia, niin siinä Putin puhuu Rurikista, että ei se ole enää mikään salaisuus, eikä sitä yritetä edes peittää, että kyllä se, niin kuin, kun se on ihan todellista historiaa. USA-lainen sukututkimusseura Family Tree tutki vuonna 2006-2008 geneettisiä isälinjoja 12 eri sukuhaaraan kuuluvilta Rurikista polveutuvilta 191 mieheltä ja totesi heistä 68% olevan sama isälinja N1C1 kuin 60% suomalaismiehistä. Rurikideihin kuuluva historioitsija Tatisjev 1748 on tämä kirjattu tässä, ja tsaaritar Katariina toinen historiakirjasessaan vuodelta 1783 sanoivat Rurikin polveutuneen Suomen muinaiskuninkaista. Katariina II kuului itsekin äidin puolta Rurikideihin, Tverin ruhtinassukuun. Ja tällaista tietoa tähän aikaisemman vahvistukseksi. Joo, tämä geeni, mikä sä mainitsit, se tunnetaan myös nimellä NTATS, joka on tässä syntyi noin 10 000 vuotta ennen ajanlaskun alkua. Ja se on sitä aaltoa, joka tuli ensimmäisenä Suomeen. Itse asiassa munkin geenit on sitä samaa linjaa. Sitten Venäjällä on semmoinen legenda, missä ne kutsu kainuulaisen jätin auttamaan niitä niin taistelussa slaaveja vastaan. Muistaakseni slaaveja vastaan. Niin. Mutta joka tapauksessa Kainuu on ollut niin kuin hyvin läheisissä tekemisissä niin kuin Venäjän kanssa siis jo ennen kuin se on kuulunut Venäjään. Kyllä. Nohan on aika paljon löytyy, jos joku haluaa tutkia, niin tästä, että Rurikista ja kaikista tässä, mistä on mainittu, että se todella perustuu faktoihin, mutta jatketaan vielä tämän toivontähti.fiin tekstiä. Umpiruotsalainen Turun piispa Isak Rothovius käski vuonna 1646 pappien hävittää kansasta muinaisrunojen lauluperinteen niiden pakanallisuuden takia. Oikea syy oli hävittää Suomen kunniallinen historia ja siihen perustunut kansan oma identiteetti ja itsetunto ja sitoa Suomi yhä lujemmin osaksi Ruotsia myös kulttuurillisesti. Porvoon piispa ei yhtynyt Rothoviuksen kulttuuribarbariaan, niinpä runot säilyivät Savo-Karjalassa ja Vienassa. Voi vain kuvitella, kuinka paljon tietoa kalevalaissankarien vaiheesta katosi,
kun runot säilyivät vain kaukana niiden syntysijoilta. On huomattavaa, että Ruotsi oli saamelaisten ja suomalaisten asuttama Skånea lukuun ottamatta, ja tsaarisuvun haploryhmät viittaavat Birkan pohjoispuolelle suomalaisalueelle sekä Aunuksen Karjalaan. Ruotsi ja ruotsalaiset muotoituivat vasta, kun tanskalaiset järjestäytyivät alueelle noin 1200-luvulle tultaessa. Eli tässä väitetään nyt sitä samaa, että Ruotsi oli saamelaisten ja suomalaisten asuttama Skånea lukuun ottamatta. Joo, se oli selvä. Ja se rationaalinen selitys on se, että kun jääkausi vetäytyi pohjoisesta, niin sä et Etelä-Ruotsista päässyt edes. Saamelaisten ja suomalaisten. Ja saamelaisethan on, jos joku ulkomainen katsoja ei ole asiaan vielä perehtynyt, niin perehdytetään. Saamelaisethan ovat siis Euroopan ainut alkuperäiskansa, joita elää Suomessa, Ruotsissa ja Norjassa, Lapin alueella ja myöskin Venäjän puolella. Eikö ole näin? Kyllä. Ja siis Suomen saamelaiset on lähimpänä sitä alkuperäistä, koska sitten Ruotsin Norjan saamelaisiin niin on sekoittunut sitten muita kansoja enemmän kuin saamelaisista 53% on finnikieliä, kun suomalaisista on muistaakseni 60% kaikista suomalaisista. Itä-Suomessa on yli 70 se määrä. Jos olette katsoneet loistavaa Vikingit TV-sarjaa, I always imagined ruling was my destiny. I wanted to be king of all Norway. Huh. niin siellähän Ragnar Lodbrokin vaiheesta ja hänen jälkeläisestään kertoo tämä sarja. Äsken puhuttiin siitä, että islantilaisten saakojen mukaan muun muassa Ruotsin ja monien muiden maiden, niin kuin mainittiin, niin kuningashuoneet on lähtöisin siitä suomalaisesta kuninkaasta alun perin. Ja siellä Vikingit-sarjassa mainittiin siis ihan faktaan perustuen se, että Norjan ensimmäinen kuningas, jota suomalainen Peter Franzén loistokkaasti siellä näytteli, niin eri Harald Fairhair tai suomalaisittain sanottuna Harald Kaunotukka, niin hän on ollut Norjan ensimmäinen kuningas, siis koko Norjan, mutta Norjan perustaja on ollut Suomen kuningas Northorin poika Fornjötor, siis koko Norjan perustaja. Mä laitan tähän sen geenikartan, missä nämä kaikki hahmot esiintyy, että se on mielenkiintoinen. Mehän voisimme tehdä oman versiomme tästä Vikingit TV-sarjasta. Lähdetään vähän täydentämään totuuksia. Joo, kyllä. Nor-niminen Suomen prinssi valtasi Norjan tullen sen ensimmäiseksi kuninkaaksi, ja hänestä polveutuu muun muassa Harald Kaunotukka, eli Harald Fairhair. Tässä hiukan lisätietoa siihen taustalle, miten se on väitetysti tapahtunut. Joten Suomi on, vaikka äsken kun kysyin sitä, että onko Suomesta käsin perustettu Ruotsia, Norjaa ja Tanskaa, niin tämän mukaan ainakin Norja on. Ja sitten Ruotsia on asuttaneet suomalaiset ja saamelaiset. Ja joku on väittänyt, että myös Tanskaa ja että siellä on ihan suomea puhuttukin joskus. Näihin olisi mielenkiintoista saada jotain faktaa, että miten tämä oikeasti on, koska mä olen lukenut monestakin paikasta näitä tällaisia, että jos ei sitten ihmiset ole täysin keksineet omasta mielikuvituksestaan, kun täällä on kuitenkin monenlaista faktatietoa, niin tämän valossa
Suomi on ollut johtoasemassa monessa asiassa, mitä on Pohjoismaissa tapahtunut silloin aikoinaan. Joo, siis jos tämä saaga niin kuin monelta kannalta katsottuna vaikuttaisi olevan totta, niin on se näinkin, mutta se, että miten sen niin kuin tulkitsee, että jos Suomen geeninen ihminen on se ensimmäinen kuningas ja siitä seuraa se kuningaslinja, niin en mä tiedä, onko tarkoittaako se sitä, että suomalaiset on perustanut Norjan. Ei varsinaisesti, mutta jos ajatellaan sitä, että mistä, niin kuin mun suku esimerkiksi on Skotlannista, totta kai on muitakin bloodlineja, niin kuin meillä kaikilla on useita, niin kyllä mä koen olevani ihan vähintään yhtä paljon skotti kuin suomalainen, vaikka mä olen Suomessa asunut ja syntynyt. Koska se riippuu ihmisestä, mutta mulla se tulee niin vahvana. Se on tullut jo niin kauan kuin vaan muistaa saattaa, että se niin kuin, kyllä se alkuperä mun mielestä, että jos ajatellaan sitä, että joku rakentaa jonkun kartanon tai talon tai minkä tahansa, niin se sokkeli, minkä päälle se rakennetaan, että se on vahva. Ja että se koko talo pystyy siinä jököttämään ja eikä hajoa tuulessa ja tuiverruksessa. Vaikka sitä sitten joku muu jatkaisi sitä rakennusta, eikä olisi sama tekijä kuin sillä perustan sen sokkelin tekijällä. Että se sokkelin tekijä on tehnyt sen, se on tehnyt vahvan perustan, aloittanut sen rakennuksen tekemisen ja sitä on ehkä jotkut muut jatkaneet. Tässä on sama asia. Jos Suomesta kerran on tullut Ruotsin ja monen muiden maiden kuninkaat, Skotlantia ja Britanniaa myöten ja Normandia ja näin, niin, ja Norjaa ja mahdollisesti Tanskaakin, tässä vielä jatketaan sitä kohta, niin onhan on se perusta, se on se sokkeli. Ei me olla varsinaisesti perustettu niitä, mutta se on lähtenyt jostain se alkusiemen kirjaimellisesti. Niin, ja tässä vähän lisää vielä. Tästä äsken mainittiin tästä Norjan perustaja Suomen kuningas Nortorin poika Forn Jotrista ja sitten siitä Nor-nimisestä Suomen prinssistä, joka valtasi Norjan tullen sen ensimmäiseksi kuninkaaksi, niin hänestä polveutuu muun muassa siis Harald Kaunotukka, Harald Fairhair ja Dan Angul ja Gor, jotka perustivat 3 kuningassukua Tanskan alueelle. Danista johtuu myös Tanskan nimikin. Ja nämä polveutuvat sieltä suomalaissiemenestä. Angulista taas Anglia, eli anglit, jotka eivät saakan mukaan siis olletkaan alun perin germaaneja, vaan suomalaisia. Niin tässä on tätä Suomen väitettyä todellista historiaa lisää, jotka pitäisi perustua tämän väitteen mukaan saagoihin ja muihin, joihin nähtävästi voi luottaa vai voiko? Mitä sanoo Aleksanteri Jalo? Eihän kukaan ole esittänyt vedenpitäviä todisteita, mutta kyllä se siltä vaikuttaa. Mutta se, että mä tulkitsen sen sillä tavalla vähän eri tavalla, että eihän suomalaisetkaan ole syntynyt Suomessa. Mekin ollaan tultu tänne. Totta kai. Sieltä Siperiasta, että ne, jotka on tästä osana, niin en halus varastaa norjalaisten ja ruotsalaisten historiaa sillä tavalla. Varovainen siinä, että miten mä sen tulkitsen, mutta se, että jos niillä on suomen sukuiset geenit, niin
niin fine. Että se on. Mutta onhan suomalaistenkin historia varastettu, ainakin näin väitetään, että ruotsalaiset valloittajat olisivat sen lakaisseet jonnekin näkymättömiin. Onhan sitä yritetty varastaa, mutta kyllähän ne ei se täysin ole kadonnut kuitenkaan. Ei, mutta jos ajatellaan, mitä opetetaan sitä, että suomalaiset jos on jotain metsäläisiä ja jotenkin alempiarvoisia, joka ei todellakaan pidä paikkaansa, niin se, että jos ajatellaan sitä, miten tätä historiaa on meille pitkän aikaa, vuosisatoja opetettu, niin kyllähän se vaikuttaa koko kansan identiteettiin, mutta jospa se ajatellaan näin, että monet, niin kuin äsken mainittiin, niin kuningasperheiden alut kuin monet muut asiat on lähtöisin silloisista suomalaisista, koska sitten vaikka mekin ollaan lähtöisin nähtävästi sieltä Siperiasta, niin kuitenkin ne henkilöt, jotka Suomeen on tulleet ja Suomen käytännössä perustaneet jo ennen kuin Suomi-nimeä tiedettiin, asuneet tällä alueella ja kehittyneet täällä sellaisiksi, mitä tässä on mainittu, että oli taitavia metsästäjiä ja monia muita kaupan kävijöitä ja karjalaiset suuria taistelijoita, joita viikingitkin pelkäsivät, niin nehän on kehittyneet Suomessa, Suomen alueella sellaisiksi, ja sitten heistä on lähtenyt tästä aiemmin mainitusta kuninkaasta se siemen, josta on sitten lähtenyt laajoille alueille Pohjoismaihin ja sitten myöskin Britanniaan ja muualle. Niin onhan se aikamoinen, jos ajatellaan se tällä tavalla, joka sitten näiden väitteiden perusteella antaa sen ajatuksen, että Suomi on ollut se sokkeli. Suomi on ollut se alku näille asioille tässä yhteydessä, niin onhan se ihan erilainen katsontakanta sitten miettiä suomalaista historiaa kuin se, että sanotaan, että me ollaan jotain maalaistolloja, jotka ei osaa mitään. Joo, siis senkin tuossa saagassa on niin mielenkiintoista on se, että se ensimmäinen kuningas Funtiotor, niin se on nimenomaan se Kaleva, mistä Kalevala tarutkin kertoo. Siis Kalevan poikia oli sitten Päivämäinen, Lemminkäinen ja niin Kari nimeltään, joka oli sitten muistaakseni Hilma. Mä en muista nyt mikä sen niin Kalevalan nimi on, Mutta Gor oli siis Fornjotorin etunimi oli siis Gor Fornjotor, niin siitä voi tulla sitä Gor-nimestä Kari. Joo. Mutta se ilmenee siinä, kun mä laitan sen sukupuun, niin siinä ilmenee nämä kaikki suhteet ihan sinne Skotlantiin saakka. Mutta nyt, jos vielä voisi puhua tuosta Suomi-nimestä, kun me puhutaan Suomesta, että mistä se on kotoisin, niin 1500-luvun ulos Magnuksen kartassa, niin siinä luki niin kuin Lounais-Suomen alueen nimellä, joka oli siis Hämeestä lounaaseen, niin sen paikan nimi oli Finlandia. Eli tarkoittaa niin kuin Varsinais-Suomeen käytännössä. Sitten oli Satakunta, oli kaksi eri Finlandia. Satakunta oli joku Finlandia ja sitten Varsinais-Suomi oli, niin koko se Lounais-Suomen osa oli Finlandia. Ja mistä Finlandia on tullut sitten siihen ruotsalaisille, niin se saattaa liittyä Finni-nimeen, joka viittaa saamelaisiin, mutta se saattaa myöskin tarkoittaa siis hienoa maata, Finland. Ja sen takia, että ruotsalaiset ja baltialaiset, niin ne siirtyi Suomeen silloin, kun oli heidän omilla maillaan oli nälänhätä esimerkiksi. Ja vaihtoehtona oli se, että ruvetaan, niin kun, että ne olisi voinut tappaa omaa porukkaa, että olisi ruokaa riittänyt kaikille, niin sen sijaan ne lähetti niitä muille maille. Ja Suomi oli hyvä kohde siihen, koska täällä oli
oli todella rikkaat maat ja täysin niin kuin koskemattomat erämaat toisin kuin Ruotsissa. Ja sitten siitä tuli Finland, mutta se sama alue, niin siellä eli muinaisissa aikoina Suomi-niminen heimo, joka viittaa vahvasti saamelaisiin. Mm. Ja Suomeen. venäläiset kutsuivat Suomeen. sitä Sumiksi, ja itse asiassa myöhemmin ne käytti Sum-nimeä, esimerkiksi Sumajoki tarkoitti semmoista jokea, minkä varrella oli saamelaisia. Mm. Eli Suma tai Sum-nimi viittasi myöskin saamelaisiin, mutta se Suomesta tuli saame niin kuin baltian kielten takia, kun ne toi semmoisen muutoksen, että O-kirjaimet alkoi muuttua A-kirjaimiksi, niin sitten tuli loppujen lopuksi niin kuin suomen kielessä saamen nimitys, ja sitten kaikki sekamelska johti siihen, että Suomesta tuli sitten Suomi myöhemmin. Se on loppujen lopuksi aika uusi nimi, että Finlandia on paljon vanhempi kuin Suomi. Kyllä. Mutta se on heimon nimestä lähtöisin. Ja sitten koko niin kuin Suomi on sitten saanut sen nimekseen. Mutta se on monen kielen sekoitus, että Suomi on syntynyt. Siis nimi. Lisää mielenkiintoisia aiheita. Venäläinen tutkija Pavel M. Dolukhanov on katsonut 1980-90-luvuilla suomalaisten asuttaneen kivikaudella Suomen ja Karjalan alueiden lisäksi koko Pohjolaa, Baltiaa, Pohjois-Saksaa ja Pohjois-Puolaa sekä laajoja osia Venäjästä. Tämmöisiä tutkijoita ja tutkimuksia on todella paljon, mutta tästähän ei suomalaisille eikä muulle maailmalle ole mitään kerrottu. Eli tämän mukaan siis itse venäläinen tutkija on päätynyt omissa tutkimuksissaan siihen, että Suomen kansa on asunut näinkin paljon laajemmin kuin mitä tässä on aikaisemmin puhuttu. Säkään et silloin ole maininnut tästä, että onko sulle tämmöinen tutkimus tullut koskaan vastaan? Mä en nimeä muista, luultavasti mä oon lukenut, koska löysin semmoisen karjalaisen kirjaston, joka oli ikinä aikaisemmin siihen niin kuin kiinnittänyt huomiota, mutta nyt kun on tekoäly käytössä, niin mä pystyin kääntämään venäjänkielisen tekstin. Sieltä löytyy vaikka kuin mielenkiintoista materiaalia Suomesta Karjalan lisäksi. Mutta tämä on just se, mitä mä sanoin, että se 800-900-luvulla ennen kuin maiden rajoja, ennen ruurikkia, niin Suomi oli tavallaan niin kuin Suur-Suomi. Puhuttiin suomensukuisista kansoista. Kyllä. Mutta ne oli kuitenkin heimoja. Ne oli kainulaiset, jotka oli hyvin vahvoja, ja karjalaiset, jotka oli vahvoja. Mutta niinhän se on ollut aikaisemmin. Tuolla esimerkiksi Italiassa on ollut kaupunkivaltioita ja muita ennen kuin sitä tuli Italia ja niin poispäin. Jatketaan vielä hetken tässä, vai haluatko sanoa jotain tähän? Ei, mä vaan sitä sanoa, että kun ei ollut Suomi-sanaa silloin. Aivan. Vain ne heimojen nimet. Ja varsinaisesti siis hämäläistä karjalaiset lähinnä soti keskenään. Ei ne ollut niin suinkaan. Kainulaisista karjalaisista oli sitten taas niin hyvin lähdössä kauppasuhteessa. Että siinä oli niin linkki. Ja sitten saamelaiset teki jatkuvasti retkiä ennen kuin sitten karjalaiset rupesi veneillä ja sitten taluksillaan seilaamaan Suomen jokia. Sitä ennen saamelaiset asutti siis kaikki kesät Laatokan rantoja. Ja sitten talvella ne meni sitten jäitä pitkin Suomen erämaihin metsästää ja kalastaa ja toisia turkiksia sitten. Kyllä. Myytäväksi. Paljon on puhuttu myös siitä, että sen lisäksi, että että nämä on lakastu sinne maton alle, että Suomessa on ollut kuninkaita. Monista saakoista kuitenkin siis löytyy tietoa siihen, että täällä on ollut, ja jopa tosiaan niin, että täältä on lähtöisin sitä alkua myöskin muiden Pohjoismaiden ja muiden osalta. Mutta myöskin näin, että on puhuttu myös suomalaisesta kuninkaasta tässä näin, Gor Fornjotrista, joka on ollut myöskin
väitetysti suomalaisten viikinkien isä, että myöskin Suomesta on lähtenyt viikinkejä. Ja tässä mainitaan, että tämän henkilön suku on muinaisjättiläisten Forniö-tristä alkava kuningassuku. Ja ne jättiläissanat, tietysti siitä puhuttiin aikaisemmin, se ei tarkoita mitään 10-metrisiä tyyppejä, vaan erittäin pitkiä henkilöitä, joista puhuttiin. Kelatkaa taaksepäin, jos ette ole alusta asti olleet katsomassa tätä. Siis tämä kuningassuku tunnettiin useissa saakoissa, kuten muinais-norjan kielisissä Fundin Noregr ja Versu Noregr Pykdis-teksteissä. Anteeksi, jos en äänä näitä oikein, mutta ehkä totuus tulee kuitenkin ilmi sitten, jos joku niitä haluaa tutkia. Nämä hahmot, joista 3 luonnehditaan Gotlandia, Finlandia 2 N-kirjaimella ja Kvenlandia hallinneeksi kuninkaiksi, voidaan tulkita skandinaavisen mytologian muiden jättiläisten tapaan luonnon ilmiöiden henkilöityminä. Eli siis suomalaisilla on, niin kuin muilla pohjoismaalaisilla, niin vaikka täältä se on ikävä kyllä hävitetty, ehkä edellä mainituista vallottajien toimesta, niin meillä on ja meillä kuuluisi olla oma paikkamme tässä skandinaavisessa historiassa, ja oikeastaan ehkä osa Skandinaaviaa myös Suomen pitäisi olla, ja muuttaa muutenkin asioita oikeaan suuntaan. Se on mielipiteeni tästä näin, mutta me ei oteta kantaa tässä sarjassa, että mikä näistä väitteistä on totta ja mikä ei, mutta vahvasti näyttää siltä, että on niin paljon todisteita, että tässä pitäisi ottaa joku puolueeton tutkijaryhmä, joka tutkisi asioita ja laittaisi Suomen siihen asemaan, mihin kuuluukin. Mutta mulla on jotkut kiivaasti asioihin suhtautuneet ja suhtautuvat tahot väittäneet, että Suomessa on systemaattisesti valtaeliitin ja ruotsalaisten erilaisten tahojen taholta tehty tiettyjä asioita. Me emme ota kantaa siihen millään tavoin, mutta myöskin museovirasto, että täällä ei niinku tutkita eikä, että ne on lakastu sinne ja ne pidetään siellä, niin miksi? Koska niin kuin sanottu, ruotsalaiset on huippumarkkinoijia. Jopa niin kuin vaikka ja mitä on markkinoitu ja palkittu ympäri maailmaa, mutta suomalaiset on enemmän sitten ollut sitä hiljaisempaa tällä osastolla, vaikka täällä osataan kyllä innovoida ja kehittää ja keksiä ja toteuttaa asioita, mutta sitten myös se markkinointi on hyvä. Suomi pitäisi markkinoida Suomen todellisen historian kautta koko maailmalle uudestaan. Se ei tarkoita sitä, että tässä dissattaisi jotain. Tietenkin se on lievästi sanottuna helvetin väärin, jos historiassamme on sellaisia ajanjaksoja, jossa kuka ikinä niin on tehnyt jotain todella törkeää meidän esi-isiä ja esivanhempia kohtaan, mutta niinhän se on kautta maailman. Alkuperäiskansoja ja muita kohtaan ja vallottajat, eri sodat niiden kautta. Ainahan se on väärin. Mutta ehkä me voidaan kuitenkin löytää joku semmoinen rauhanomainen rinnakkaiselo, ja siihen me kannustetaan tässä sarjassakin, että koska on turha lähteä uudestaan sotimaan asioista. Okei, monet tahot on tehneet väärin, mutta jos unohdetaan se, mutta tehdään kuitenkin Suomelle kunniaa, jonka se ansaitsee. Tehdään tästä maailmasta yhdessä parempi paikka niin, että jokainen meistä saa mahdollisuuden elää tässä maassa ja maailmassa sillä tavalla, kuin itse parhaaksi näkee, kunhan ei muita vahingoita. Ja siihen tämä perustuu, tämä sarja ja meidän ajatukset tässä. Ja vielä kerran, minä ja me emme ota kantaa siihen, mitkä näistä väitteistä on tosia, mitkä ei, mutta vahvasti näyttää siltä, että niin Suomen historia kuin Pohjoismaiden historia, kuin Skandinavian historia, kuin Euroopan ja osittain koko maailmankin, niin pitäisi päivittää.
Sanotko vielä uudestaan sen kyllä, koska se mikrofoni ei kuulunut oikein kunnolla. Kyllä. Näin se on. Lopuksi oikeastaan Suomesta voisi sen sanoa, että kun Suomen kansan luonteeseen kuuluu rauhanomaisuus ja konfliktien välttäminen, mikä on sitä lopari, mistä niin kuin venäläiset kutsui ja karjalaiset kutsui saamelaisia lopareiksi, niin se on sitä samaa. Mutta sitten toisaalta me ollaan myöskin soturikansa. Jossain vaiheessa muistaakseni laskin, että Suomi on sotinut 22 kertaa Venäjän kanssa. Oho. Ja se on tavallaan aika surullista, koska me ollaan sitä samaa suomalaisia heimoja vastaan sodittu, jotka kuulutaan, ja nimenomaan Ruotsin vallan alle. Eli suomalaiset sotilaat on viety niin kuin ruotsalaisten upseerien johtamana taistelemaan, ja suomalaiset on niitä, jotka on vuodattanut verta. Joskin siihen aikaan kuninkaat tuli mukana taistelemassa, että se toisin kuin nykyisin poliitikot, niin se suotakoon ruotsalaisten kunniaksi, mutta että ne viimeiset sodat, mitä Venäjää vastaan ollaan käyty, niin niissä tapahtui niin monta ihmettä. Siis semmoista ihan mahdollista juttua, millä Suomi pelastui. Että voi niin oikeasti kysyä, että mitä siellä on niin taustalla. Semmoisia, että se ei ole edes mahdollista, että niin olisi voinut käydä, mutta niin vaan käy. Ja sen takia me ollaan tässä itsenäisenä valtiona. Ja kaikki kunnia suomalaisille sotaveteraaneille. Meidän sarjassahan me seikkailee myöskin 100-vuotias Hannes Tuovinen, suomalainen sotaveteraanilegenda. Meidän kaikkien pitäisi antaa toisillemme kunniaa, mutta erityisesti tässäkin tapauksessa suomalaisten sotaveteraaneille, mutta liiaksi sekin on unohdettu sitten jossain vaiheessa silloin sotien jälkeen, kuinka merkittävää heidän panoksensa on ollut siihen, että Suomi on ollut itsenäinen maa. Ja samalla tavalla kuin monissa muissa maissa on tapahtunut. Eli kunnia niille, jotka sen ansaitsee. Kyllä. Mutta sen takia voi sanoa, että nykypäivän menosta mä oon huolissani siis kahdesta asiasta. Toinen on se, että kaikki tämmöinen puhe, mitä me tässäkin ollaan käyty, niin se leimataan saman tien laita-oikeistolaisuudeksi. Niin se on kyllä aika sen takia, että enää ei suvaita sitä, että olisi kansallisvaltiot. Mutta me tiedetään historiasta, että aina kun on ollut pieniä valtioita, jossa on yhtenäinen kansa, samaa kieltä puhuva kansa, niin ne on vähän niin kuin pieniä heimoja, ja ne toimii todella hyvin ne yhteiskunnat. Ja se ei tarkoita sitä, että ne rupeaa sotiin keskenään, vaan silloin yleensä toimii myöskin se yhteistyö. Ja Eurooppa on kukoistanut silloin, kun Eurooppa oli pienten valtioiden pilkkoma, siis yli 200 valtiota oli Eurooppa. Aivan. Jossain vaiheessa. Mutta 1500-luvulla. Tämä on pakko mainita, koska nykyään osa ihmisistä on ottaneet osapäivätyökseen ja jotkut ikävä kyllä jopa ihan kokopäivätyökseen sellaisen asian kuin mielensä pahoittaminen. Ja sitten juuri tällaisia, että väitetään milloin miksikin natseiksi tai äärioikeistolaisiksi tai fasisteiksi tai rasisteiksi tai mitä nyt kukin milloinkin keksii. Niin mä haluan sanoa sen, että sarjan ohjaajana, tuottajana ja juontajana, etc., niin tämä sarja ei perustu yhtään mihinkään ismeihin. Me ei liitytä millään tavalla mihinkään politiikkaan eikä aatteisiin, ei uskontoihin, eikä meillä ikinä ole sellaista asemaa, että me haluttaisiin tai yritettäisiin tehdä jotain sellaista, joka ylittäisi meidän valtuudet, joka olisi sellaista, että me yritettäisiin esittää jotain faktoja, vaikka asia olisi fiktiivistä. Tai miten päin tahansa sen asian haluaa ajatella.
Meidän mielestä on tapahtunut jotain todella, sanoinko jo todella, surullista, kun näette tässä ruudulla tämän kuvan, joka näyttää erittäin hyvältä. Ja nyt, kun ruutu puolittuu ja toisella puolella on tämä kuva, niin mitä on tapahtunut siinä välissä? Me ollaan kaikki synnytty tänne maailmaan newsflash vauvoina, jos joku ei sitä tiennyt, pieninä, viattomina, aitoina ja täysin vanhemmistaan riippuvaisina olentoina. Sitten erilaiset infrastruktuurit, missä me ollaan oltu, niin joko on antaneet tai ei ole antaneet niitä eväitä, mitä me jokainen maailmassa tarvitsisimme ihmisinä. Ne hannuhanhet ja hannahanhet, jotka on saaneet rakkautta ja turvallisuutta ja viisaita elämän oppeja, joka ei ole koskaan liian myöhäistä saada, vaikka se oma tausta olisi mikä tahansa. Mä oon siitä elävä esimerkki. En saanut kyllä yhtään mitään. Mutta siis pitkä tie on ollut sen takia, mutta joka tapauksessa always on the good side. Niin me voidaan miettiä sitä, että minkälainen tämä maailma olisi, jos me oltaisiin vähän enemmän toisiamme huomioivia, annettaisiin mieluummin positiivisia juttuja negatiivisten sijaan, ei oltaisi nyrkit pystyssä, saati aseet heiluen tuolla. Jokainen tekee omat ratkaisunsa, mutta voi ajatella vähän aikaa. Jokainen teistä voi ajatella vähän aikaa, edes muutaman minuutin, silmät kiinni, että hei, minkälaista mun elämä olisi, jos mä olisin itse, että jos löytyisi enemmän positiivisuutta ja ystäväisyyttä ja asennetta ja aitoutta, jos mä luottaisin enemmän itseeni, jos mä antaisin itselleni uusia mahdollisuuksia. Ja hei, mähän voin antaa myös muille uusia mahdollisuuksia. Ja siihen tämä sarja perustuu, uusiin mahdollisuuksiin. Me ollaan kaikki niiden arvoisia. Kuka tahansa voi väittää mitä tahansa, vaikka että Suomen presidentti kulkee tuolla naisten alusvaatteet pukunsa alla. No ei varmaan kulje. Ja jos kulkiskin, niin mitä se kenellekään kuuluisi. Mutta kuka tahansa voi väittää mitä tahansa, se ei tee sitä totta. Ja kannattaa aina miettiä, että jos joku väittää jotain ja puhuu jotain skeidaa jostain toisesta, niin mikä on sen puhujan syy siihen, mikä on sen motivaatio, mitä se yrittää siellä saada aikaiseksi. Jos joku sanoisi sinusta jotain negatiivista mulle, niin mä ajattelisin, että hei, miksi tämä puhuu näin? Niin mä en muodostaisi omaa mielipidettä sinusta sen negatiivisen puhujan puheiden perusteella, jotka hyvin usein perustuu katkeruuteen, tietämättömyyteen, tyhmyyteen, kylmyyteen, negatiivisuuteen tai kaikkien niiden infernaaliseen yhdistelmään, niin ei tähän pussiin, kiitos. Ei todellakaan. Mua ei ainakaan kiinnosta semmoinen ollenkaan, ja mä toivoisin, että enemmän me löydettäisiin sitä hyvää ja positiivista asennetta, koska se tuo sitä hyvää teidän jokaisen elämään, mitä enemmän semmoista asennetta löytyy. Ensin itselle, niin sitten voi jakaa sitä hyvää muillekin. Samaan tässä historian kirjoittamisen taidossa, jos sitä kirjoitetaan uudestaan ja annetaan suomalaisille sitä vahvaa itseluottamuspohjaa, mitä monella muullakin kansalla on, joka perustuu siihen oman historian tietoon, niin rakkaat ruotsalaiset, varokaa jatkossa, varsinkin jääkiekossa, koska kun suomalaiset kuulevat tästä, niin itseluottamus sen kun kohisten kasvaa. Mutta pitäisi saada jotain tasotusta, ihan vaan, että kirjoitetaan asioita faktoihin perustuen uudestaan siltä osin kuin tarvitsee. Me ei puututa siihen, mikä on se osuus, mikä pitää uudistaa ja mikä perustuu faktoihin. Tässä annetaan vain ajattelemisen aihetta niille, jotka asioista päättää ja toivotaan, että sieltä löytyy sydäntä ja cojones, niin silloin asiat menee eteenpäin. Ja ennen kuin päästän Alexander Jalon taas tässä ääneen, niin taas ajattelemisen aihetta. En sano edelleenkään mikä on totta, mikä ei, mutta tämmöinen henkilö, kun Jouko J. Pesonen pääsee seuraavaksi irti sarjassamme,
Hän 102-sivuisessa kirjoituksessaan Suomi 1000-luvulla mainitsee seuraavaa. Vanhimmat Suomen kuningassuvun tiedot koottien yhteydessä sanotaan hävinneen roomalaisten polttaman kirkon mukana. Vanhojen saakojen kertomuksia on johdateltu naurettavaksi hölynpölyksi oman edun nimissä mytologian piikkiin. Newsflash. Vuosituhannen alussa Suomi oli erilainen kuin nyt 3. vuosituhannella. Tämä maa oli silloin kooltaan paljon suurempi, niin kuin on aikaisemminkin mainittu. Suomalais-ukrilainen leijona-kansa asutti sitä heimoittain ryhmittyneinä vuosituhansia. Idässä aina Uralvuorten taakse Siperiaan asti. Valtapoliittisten tarpeiden takia näillä vuosituhansilla sitä ei enää haluta tunnustaa, että sellaista olisi koskaan ollutkaan. Suomen Kainuun maata, aikaisemmin mainittu Kvenland, ja Suomea hallitsi ensimmäisellä vuosituhannella ylikuninkaana Fornjotorn Kvenland kuninkaat. Maita kutsuttiin yhteisellä nimittäjällä Suomi ja Kvenland. Tosin tässä tapauksessa äsken sanoit Alexander, että Suomen nimi tuli vasta myöhemmin, että en tiedä sitten, mutta Kvenland on ollut ainakin silloin kauan sitten jo. Niin ihan muutamia mielipiteitä, jos sieltä tähän kirjoitukseen. Oikeastaan se on sitä samaa, mitä tässä on puhuttu aikaisemmin. Että tässä vaan niin kuin todisteena, että näitä kirjoituksia löytyy ja niitä löytyy paljon. Mutta sitten vielä yksi asia ennen kuin muikenen kuin vaari, niin kuin Tintin Haddock et Haddock sanoivat. Vaikka oikeasti se oli, että vaikeinen kuin muuri. Eli olen paljon äänessä, mutta se johtuu siitä, että juonan tätä sarjaa ja pyritään saamaan mahdollisimman monipuolinen kuva tästä. Ja koska täällä on muistiinpanoja, ettei ne mene hukkaan. Kutosella, siis suomalaisella TV-kanavalla, on kuulemma näytetty. Minä en ole sitä ikävä kyllä nähnyt sitä dokumenttia, mutta 17.3.2024 sellainen dokkari, jossa kuulemma Egyptin eliitti olisi noussut suomalaisten heimoista. Mä olen kuullut tästä muualtakin, ja sen voi, jos minkä, niin leimata hölynpölyksi. Minä en sano sitä suuntaan tai toiseen, oliko niin vai ei, mutta mitä sä oot mieltä tästä väittämästä? Oletko nähnyt sen dokumentin ja olet tai et, niin mitä sä oot mieltä tuosta? Plus sitten palatakseni tämän jakson alussa olevaan asiaan, jossa sanoit, viittasit Gizan pyramidiin, niin jos näihin saan lisätietoa, kiitos. No, en nyt ihan osta tätä Egyptin tarinaa, koska loppujen lopuksi Egyptin kulttuuri verrattuna Suomeen on hyvin nuori. Siis pyramidit rakennettiin 5000 vuotta sitten. Aivan. Ja silloin Suomi oli niin kuin aikaan nähden hyvin elinvoimainen. Siis, meillä oli jo pitkä historia siinä vaiheessa. Ja eikä se varmasti olisi ihan ensimmäinen kuningassuku olisi tänne tullut. Että pitäisi olla vähän aika paljon enemmän luita tarinaa ympärillä, tai ihan luiden ympärillä, että mikä tarina, mihin ne on tullut, miten se näkyy. Minusta se kuulostaa mielikuvitustarinaa. Niin, mun mielestä myöskin kuulostaa todella korkealentoiselta väitteeltä, mutta tästä on siis ikävä kyllä, emme ole sitä nähneet kumpikaan sitä dokkaria. Tietoa, joka on lakastu aikoinaan vanhana tietona pois, niin että se halutaan tuoda uudestaan ja saada sille sen ansaitsema paikka todellisessa historian kirjoituksessa, niin mukaan kun liittyy erityyppisiä ihmisiä, niin siellä on sitten erityyppistä tapaa käsitellä asioita ja sitten saattaa olla, että halutaankin
liioitella asioita tai keksiä. Ja sitten samalla tavalla kuin legendaarinen lasten rikkinäinen puhelinleikki. Että sanotaan vaikka ala-asteella otetaan lapset siihen istumaan tuoleille ja sitten joku menee ulos luokkahuoneesta ja sitten kerrotaan tarina. Opettaja kertoo siellä tarinan sitten siellä luokkahuoneeseen jääneille lapsille ja sitten ensimmäistä alkaen sieltä joku valitaan, niin sitten pitää kertoa se tarinaa eteenpäin niin, että se ulkona oleva lapsi tai sen luokkahuoneen ulkopuolella oleva lapsi menee jonnekin, missä muut ei kuule. Ja se yksi kertoo sitten sen tarinan niin, että ne muut ei kuule sitä. Ja sitten se jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Ja sen pitää muodostaa sitten se kokonaistarina näiden lasten jokaisen kertoman tarinan perusteella, joka alun perin on ollut vain yksi tarina. Niin se muodostuu hyvin erilaiseksi. Se lopputulos, minkä se lapsi sitten kertoo niille kaikille muille lapsille, kun hän on kuunnellut niiden kaikkien version siitä. Koska ihmiset muistaa, ja varsinkin lapset tietysti, niin hiukan eri tavalla asioita, mutta myös aikuiset. Tätä on nähty suomalaisessa putousohjelmassa, tätä on nähty monissa asioissa eri versioina. Ja jos minä ja sinä, rakas katsoja, jos me mentäisiin nyt jonnekin vaikka kuuntelemaan Alexander Jalon luentoja tai jotain muuta, niin jos me kirjoitettaisiin sen jälkeen essee siitä, niin vaikka siellä on monia samankaltaisuuksia, koska me ollaan molemmat oltu samassa tilanteessa, samassa tapahtumassa, kuuntelemassa samaa henkilöä puhumassa samasta asiasta. Silti meillä olisi paljon erilaisuuksia ja poikkeavuuksia siinä tarinassa, koska me katsotaan ja kuunnellaan ja muistetaan asioita oman persoonan ja oman taustan kautta. Sen takia erilaisissa jutuissa ymmärretään myöskin semmoisia tahoja, jotka meidänkin mielestä ja monen muun mielestä niin saattaa olla aika korkealentoisia. Kukaan ei pahaa tarkoita, mutta tällä tavallahan ne asiat menee. Me ollaan ihmisiä. Noblefit-saagamme tämä osio lähenee loppuaan, mutta on niin mielenkiintoisia väitteitä, joista varmaan kaikki ei pidä paikkaansa, mutta mitä mieltä sinä olet ihan lyhyesti näistä väitteistä? Orknin aikakirjoista on väitetty löytyneen tietoa, joiden perusteella kerrotaan, että ensimmäinen kuningas ja kuningatar Englannin seuduille kutsuttiin kaukaa pohjoisesta, väitetysti Suomesta. Sähän sanoit aikaisemmin, että ei sinne vaan mennä, vaan että sitten pitää kutsua, mutta oletko itse kuullut tällaisesta? Joo, niin toi löytyy saagasta. Se sukupuu, minkä me liitetään tähän, niin siinä näkyy. Loistavaa. Et se ensimmäinen Skotlannin yhteys on nimenomaan Orkneyin kautta, että kyllä siinä saattaa se tarinalla olla, varsinkin nyt kun mä löysin sen geenin, joka yhdistää Skotlantia, Suomea ja Skandinavian, niin saattaa se olla hyvin paljon perääkin. Ja Normandiastahan puhuttiinkin ja on väitetty myös, että siis Ranskan ensimmäinen kuningas olisi Suomesta. No Rollolla on tämä sama sukuyhteys, mutta Rollo ei muistaakseni ollut kuningas, että Ei ollut. mutta niin ainakin korkea aatelisto on ollut samaa sukulinjaa. Kyllä. Entä sitten, kun on taas jälleen kerran joku väittänyt jotain, koska nämä useat on väitteitä, koska on löydetty erilaisia tutkimuksiin perustuvia tuloksia, mutta tietenkin kun aika on kulunut jo tovi, niin sen takia me kutsumme väitteiksi ennen kuin ne faktoiksi osa sitten ehkä myöhemmin saadaan. Suomalainen Yleisradio, eli tämä Suomen valtakunnan virallinen televisio- ja radiokanava. Etelä-Karjalassa on kuulemma tehty löydöksiä, joiden perusteella Suomessa olisi tehty hirsirakentamista jo 10 000 vuotta sitten.
Samoin Kiirikin kivikauden kylän kaivauksista on löydetty vastaavaa. Eli historia menisi tältäkin osin uusiksi, koska mikäli olen antanut oikein itseni ymmärtää, niin siihen aikaan ei tunnettu maailmassa hirsirakentamista, mutta tämän virallisen suomalaisen TV-radiokanavan perusteella näissä kaivauksissa olisi löydetty tietoa siitä jo siis yli 10 000 vuotta sitten suomalaisesta hirsirakentamisesta, jonka peruja on myöskin honkarakenne. Suomalainen Yli 10 000 vuotta sitten. Näin tässä sanotaan Ylen mukaan. Niin, se sama aika, kun Suomeen tuli tämä vakoteknologiset aseet. Kyllä. Mutta sillä on kuitenkin ollut hyvin pieni populaatio. En ole törmännyt tuommoiseen. En ota kantaa. Kovin isoja asumuksia ei siihen aikaan olla rakennettu. Että voihan olla, että pitäisi tietää enemmän, että mä pystyisin ottaa kantaa tuohon. Kyllä. Puhut tuosta alueesta, niin Suomenlahden perukoilla, siis Suomen koilliskulmassa, niin jossain ikivanhassa kartassa, niin siinä lukee Europea. Mistä se tulee, en tiedä. Sitten yksi mielenkiintoinen asia. Mä olen kuullut, että viikinkien riimukirjoitus olisi yllätys alun perin lähtöisin Suomesta. Matti Simonahon YouTube-videolla nimeltä 6000 between 8000 years old Finnish Karelia ruins on näytteitä 6000 ja 8000 vuotta vanhoista riimuista Suomesta. Oletko tämmöisestä kuullut? En ole kuullut. Mä yritän miettiä sitä, että jos mä nähnyt jossain. Joo, mutta jätetään se ilman tätä sinun kommenttia. Jokainen voi tarkistaa se sieltä sitten Matti Simonahon videolta, jos haluaa. Sami Nuora, joka myöskin seikkailee meidän sarjassamme suomalaisen ikitiedon asiantuntija, on sanonut näin. Antiikin kreikkalainen Hyperborea-tarusto kuvaa äärimmäisen pohjoisen heimoja pitkäikäisyyden ja pysyvän rauhan tietäjinä. Eli tietoa sieltä, täältä ja tuolta meille tarjotaan. Se on myös Nobelfitin tehtävä. Ja Yle, tämä Yleisradio mainitsee seuraavaa. Vahingossa löytynyt Simon kivikautinen 6500 vuotta vanha hautapaikka voikin olla Pohjoismaiden suurin. Ja sehän kertoo myös sitä asutuksen määrästä silloin siihen aikaan, niin kuin aikaisemminkin puhuttu, että Suomesta käsin on asutettu myöskin sitten muita Pohjoismaita, niin Ylen mukaan on löytynyt tosiaan Simoon Suomessa pohjoisessa oleva paikkakunta. Mä yritän noudattaa semmoista johtoperiaatetta, että mä en usko mitään, enkä mä epäile mitään. Mä oon asioiden ollut. Ja tutkin asioita uteliaisuudella. Sitten kun niitä tarpeeksi tutkii, niin kyllä ne todisteet löytyy. Et joko se vahvistuu tai sitten se katoaa. Yleensä, jos on semmoinen intuitio siitä, että joku asia on oikein, niin sit kyllä se tapana myöskin vahvistuu. Mä suosittelen tutkimaan jokaista asiaa avoimin mielin, koska jos me lähdetään muuttamaan vakiintunutta historiaa, joka on täynnä aukkoja ja virheitä, niin kyllä pitää uskaltaa tutkia sitä. Juuri näin. Se on se avain. Se on juuri näin. Mitä sä haluaisit sanoa itse tähän
saagan loppuun kiteyttäen jotain, mitä sä olet löytänyt ja mitä vielä ei ole puhuttu, niin aiheeseen liittyen. No, mä luulen, että mulla on aika lailla ne tärkeimmät asiat, siis ne raamit. Yksityiskohtiin varmaan lukematon määrä, mistä olisi voinut puhua, mutta tämä on tietysti näinkin muodostuu aika pitkäksi. Mutta mun henkilökohtainen linjaus on se, että mä en ota vahvasti kantaa. Jos mä otan vahvasti kantaa, niin sitten mun vaikea olla mitään muutakaan mieltä. Et mieluummin mä pidän sen avoimen mielen. Totta kai. Et saattaa olla, että ei. Mutta niin, Tosin sehän ei ole se, mitä tässä jaksolla haetaan, että saattaa olla tai ei, vaan haetaan sitä faktatietoa. Ja haluan tarkentaa, että nämä väitteet tai kysymykset, niin ne ei ole minun tai tämän sarjan väitteitä, koska ne on asioita, mitä me ollaan kuultu. Ja me emme pidä niitä faktoina, emmekä fiktiona. Että se on, tässä vaan herätetään ajatuksia ja joka tapauksessa on löytynyt paljon ihan faktoihin perustuvia asioita, jotka pitäisi tutkia ja sen takia myöskin tehdä uudelleen tarkennuksia historiaan niin Suomen kuin ehkä muidenkin maiden. siis nämä geenijäljet, ne on faktoja. Et se on ehdottomasti uusi lähde, jota pitäisi seurata. Ja nyt niin kun yleinen ongelma tieteessä on se, että tieteet on hyvin spesialisoituneita ja kun tieteen tutkiminen vaatisi niin kuin monen tieteenhaaran yhdistämistä, mutta tuntuu siltä, että se on melkein mahdotonta, koska jos joku toisen tieteen edustaja esittää jonkun uuden teorian, joka muuttaa vanhaa jonkun omaa spesiaalialaa, niin kyllähän niin kuin sitä on vaikea ottaa vastaan, sen mä ymmärrän, mutta jos me halutaan totuutta kaivaa esiin, niin se edellyttää, että eri alueiden osaajat tutkii ristiin toistensa alueella. Ei riitä, että ne vaihtaa keskustelemaan keskenään, vaan niitä pitää myöskin tutkii asioita muiden tieteiden kautta. Ja nyt tyypillinen on se, että kun me ollaan tähän saakka tutkittu esimerkiksi Suomen kansan vaihetta kielitieteiden avulla. Ja sen kielitieteen avulla me ollaan pitkään uskottu, että Suomi on lähtöisin Volgan mutkasta ja että me ollaan niin kuin hyvin läheinen unkarin kielen kanssa. Nyt tiede on päässyt niin pitkälle, että ne on todennut, että me ollaankin lähdetty idempää ja se vaellus on alkanut noin 4000 vuotta sitten, mutta edelleenkin aivan liian vähän, aivan liian niin kuin aikaisin. No, mitä tarkoititte 4000 vuotta sitten, kun me ollaan puhuttu siitä, että se on ollut paljon paljon aikaisemmin? Nimenomaan sitä. Me tarkoitan, että aivan liian vähän, aivan liian aikaisin. Että ei uskalla, että ikään kuin ajatella sitä loppuun saakka sitä asiaa. Että se on siis suomalaiset geenit, hän on yksi haploryhmästä, on syntyisin 46 000 vuotta sitten. Ja tämä, mikä esimerkiksi Ruurikin linja, niin tiedetään, että se on NTAT, joka on 10 000 vuotta sitten, joka on sama jatkumo siitä samaa. Aivan. Ja ne on aivan Siperian itälaidolta lähtöisin jääkauden aikana, koska siellä oli se ainut, missä elämä oli silloin niin maailmasta jatkaa. Sieltä me ollaan lähtöisin, se on aika paljon kauempaa ja aika paljon vanhempaa kuin mitä ollaan kuviteltu. Ja jos sitä uskaltaa lähteä seuraamaan sitä jälkeen, niin sitä alkaa moni muukin asia avautua. Ja sen takia se Sumeri-yhteyskin, mikä on väitetty olevan, niin saattaa yhtäkkiä käydä paljon perustellummaksi, mutta suunta on vaan toinen. Se ei olekaan tullut sieltä tänne, vaan täältä sinne. Ja se on aika kova juttu sinänsä, että jos siihen saadaan lisää tietoa, koska monet tietää koulujen penkeiltä, että sumerilaisuus on kuitenkin se kehto, mistä niin monet
meidän sivilisaation asioista on lähteneet. Dear viewer, please remember to subscribe to the channel and like this and other episodes and recommend to friends. The more subscribers and likes plus sharing of episodes on social media plus followers on social media channels and Noblefit pages on Facebook, the more and more widely we consider our viewers with various prizes. And you will get important and interesting episodes that will bring a lot of good to your life and to all of us. Mä en usko, että se on niin, että sinne ollaan tultu Suomesta, vaan että se kieliyhteys on syntynyt. Ei välttämättä ollenkaan Suomesta suoraan, koska me alkusuomi, siis se alkukieli, mikä on ollut, niin se voi olla se lähde. Se on voinut mennä Intian kautta Sumeriin. Se voi olla niin kuin tämmöinen se yhteys. Mutta siinä on sama yhteys meidän kieleen. Ja se voi olla hyvinkin olla looginen selitys. Mutta tähän vielä semmoinen yksi Sumeriin liittyvä erikoinen kuriositeetti. Mä luin Salon esihistoriaa, siis Salon kaupungin esihistoriaa sen takia, että se on Suomen vanhimpia kulttuureja, siis ensimmäiset jäljet ihmiset 9000 vuotta vanhoja siellä. Niin salolainen, tämän historiakirjoittaja, kertoo siinä, että Lounais-Suomessa, siis Salon Lohjalle asti useissa paikoissa kulkee tämmöinen sitkeä kansanhuhu, että aikoinaan metsissä asui pieniä mustapäisiä ihmisiä. Ja se on aika jännä juttu siinä mielessä, että tänä päivänäkään me ei tiedetä, miltä sumerit näytti. Ei ole yhtään geenilöytyä löytynyt, siis jostain ihmeen syystä. Ja sumereissa kaikki Anunnakithan ei antanut kirjoittaa eikä kuvata itseään. Ne kaikki on kuvattu vasta vanhan Babylonian aikana kirjoitettu ne tarinat. Mutta itse Sumerin kansalaisista ei tiedetä muuta kuin, että niitä kutsuttiin mustapäiksi. Ja se ei tarvittanut musta ihoisuutta. Ja nyt sitten suomalainen sitkeä huhu Suomen niin kun, just nimenomaan sillä alueella, mihin on muualta tultu, niin kertoo tämmöistä tarua ihmisistä, jotka on asunut metsissä, suojassa, piilossa muuta. Ja se on vaan taru, mutta se on mielenkiintoinen, koska se yhdistää, se on taas jälleen kerran yksi asia, mikä yhdistää kummallisella tavalla sumereihin. Ja nyt mä haluan vielä muistuttaa siitä, että kukaan ei ole pystynyt selittämään, minkä takia Suomesta on löytynyt valtava määrä nuijapäitä. Siis nimenomaan sellaisia niitä päitä, missä on sitten varsia kiinnitetty siihen. Eli ne on ollut siis taistelunuijia. Ja niitä on paljon ympäri Suomea. Niin mistä ne on tullut, kun ne ei ole naapurimaiden tullut. Ja sitten on nämä mustapäiset. Niin, plus, että siellä Sumerissa oli niitä samanlaisia nuijia. Juuri näin. Ja sitten vielä yksi sellainen, mikä on myös ihan kuriositeetti, on se, että Kalevalassa kerrotaan oluen valmistamisesta. Että Kalevan pojat valmisti ohrasta olutta. Ja missä keksittiin oluen valmistaminen? Ensimmäinen olutpanimo oli Göbekli Tepessä, eli siellä mistä lähti Mesopotamian kulttuuri samoihin aikoihin kuin Suomessa alkoi kulttuuri. Ja mikä siihen liittyy, niin Sumerin runot kertoo, että Enki ja Nirharsak, joka on siis naispuolinen, niin ne alkoi luoda ihmistä ja ne joi olutta sitä tehdessään. Ja sitten se koe epäonnistui, kun oli niin kännissä. Se on niin kuin nykysuomennettuna se tarina. Mutta se on siis ihan tämmöinen Sumerin runo, joka on ikivanha, mutta kertoo vieläkin vanhemmasta tarinasta. Että Anunnakille maistui olut. Ja jostain syystä se on erikseen kerrottu Kalevalassa, vaikka niihin aikoihin ei pitänyt olla viljakasveja, koska puhutaan niin pohjoisesta alueesta. Mutta se kuitenkin on löytynyt hyvin vanhoja siemenlöytöjä, siis viljakasvien siemenlöytöjä
2000 ennen ajanlaskun alkua ajalta. Eli jos nämä salolaiset tarinat pitävät paikkansa ja tuo äsken mainittu oluen panemisen taito, niin jos viivoja vetää suoraksi, niin sumerilaisten kulttuuri voi olla lähtöisin Suomesta ja myöskin oluen panemisen taito. Niin, kummassa sitten, tämä on vanhempi, tällaisessa, ei ole ainakaan Suomessa säilynyt vanhempia olutpanimoita, mutta se on niin kuin 12 000 vuotta vanha. Kyllä sanotaan 10 000 vuotta vanha se olutpanimo muistaakseni on, mikä on löytynyt Tepes, joka itse varsinaisesti kuuluu Turkkiin nykyisin, että se on niin kuin sen Mesopotamian pohjoispuolella. Mutta se olut on se erikoinen yhdistävä tekijä. Siinä on sellaisia anekdootteja, mihin ei löydy vahvistusta, mutta ne kaikki kertoo vähän samasta jutusta. Sitten muuten vielä, mikä liittyy Skotlantiin, niin vanhat tarinat ensimmäisistä ihan alkuajoista kertoo veneestä, jolla tuli niin kuin, mä en muista ihan yksityiskohtaisesti, mutta joka tapauksessa sinne tuli vene, jonka matkustajat oli mustapäitä. Ja se tarina haiskahtaa Anunnaki-alukselta, jotka purjehti meriä. Ja niillä oli miehistönään mustapäitä. Mutta se on skotlantilainen legenda, ikivanha, niin kuin ensimmäisiä tarinoita, joka on niin vanha, että sitä ei tahdo löytää enää mistään niin kuin edes sitä legendaa. Ja mistä sä oot sen löytänyt? Mä olin kuullut joskus, mä olin lukenut jostain, sitten mä kaivamalla kaivoin löysin sen. Mulla on se juttu jossain, mä en enää muista yksityiskohtia. Mutta tuli vaan mieleen, että siinä mainittiin myöskin jälleen kerran nämä mustapäät, joka on se kuvaus, jolla sumereita, tavallisia sumerin kansalaisia niin kuvattiin. Historia on täynnä ihmeitä ja niin on myös meidän sarjamme ja katsotaan, kuka ottaa kopin siitä, että lähtee tutkimaan Suomen todellista historiaa enemmän. Ja joka tapauksessa muistakaa, että kuulitte tämän ensimmäisenä Noble Fit-sarjastamme. Ja tuhannesti kiitoksia Aleksander Jalo. Tämä on ollut ilo ja kunnia, että jaoit tietämystäsi ja mitä parhainta jatkoa. Ja kiitos teille, rakkaat katsojat. Ehkä joku on jaksanut katsoa tämän jopa ihan loppuun asti. Mutta voin sen tietysti katsoa useammassa osassa. Aika pitkäksi meni, mutta todella mielenkiintoista, diippiä tarinaa. Mikä sitä on totta ja mikä ei. Ehkä se jossain vaiheessa selviää, mutta ainakin monet tai muutamat asiat, mitä täällä on esitetty Suomen todellisesta historiasta, niin on ihan faktoihin perustuvia asioita. Joten miettikääpä Suomea uudessa valossa. Kaikkea hyvää, rakkautta kehiin, sydäntä peliin. Be safe and keep it real. Kiitoksia. Se oli siinä.
Rakkaat ihmiset, miten se voisi vaikuttaakaan tähän maahan ja meidän kaikkien elämään, jos me ajateltaisiin positiivisemmin. Yleensäkin, jos se olisi semmoinen perustavaa laatua oleva ajatus meidän sydämessä ja aivoissa, että ensimmäisenä kun tulee jotain ajatuksia päähän, ne ei olisikaan negatiivisia, vaan nähdään mahdollisuuksia ja toimitaan positiivisesti, että me voidaan saavuttaa hyviä asioita meidän elämään. Mitä tapahtuisi silloin, jos vaikka 0,5% tämän sarjan katsojista voisi muuttaa asennettaan positiivisemmaksi, niin kuinka hyvää se tekisi heidän omaan elämäänsä ja heidän läheistensä elämään, ja mitä se voisi vaikuttaa ihan koko meidän kansaan, koska hyvä tuo lisää hyvää, niin mennään sillä eteenpäin. Katsotaan, mitä tämä sarja voi antaa omalla pienellä panoksellaan siihen. Tervetuloa mukaan. Ai niin, tänään on perjantai. Mä oon ihan tiedä mikä päivä on, kun on tässä koko viikon vetänyt näitä. Tänään jatkuu yhdellä ulkomaisella staralla sitten tästä eteenpäin. Katso tuota mun paitaa. Nyt se näkyy tuossa, mutta äsken kun sä et ollut siinä, Joo, niin se siinä on toi, tulee tätä näin. joo, se on periaatteessa efekti, minkä saa kyllä poistettua, kun poistaa vaan violetin ja vihreän sun paidan alueelta. Joo, koska siis siinähän ei edes ole violettia ja vihreä. Joo, mutta toi on niinku optinen. Se johtuu vaan tästä kamerasta ja Ja resoluutiosta. sitten mulla on tuo takavalo, sekin voi vaikuttaa. Joo, mutta se tulee tuosta paidan tekstuurista. Tai ehkä se on noin rokkarimeikit, jotka heijastaa tuohon. Mä veikkaan, että se on joku sellainen sisäinen psykedelia, mikä ammutaan. Se häikäisee koneet. Rakkaus tulee paidan läpi. Kyllä, rakkaus tulee aina paidan läpi. Se on tärkeää.